No ainakin nämä kaksi viimeistä Butcheria ja Krokodilaisin kohtaamista kauden lopussa, eli nämä bronssiottelut on molemmat ollut huikea jänniä otteluita, eli siinä valossa voisi toivoa, että tänäänkin olisi. Mutta joukkueet ovat kuitenkin jo viime vuodestakin muuttuneet aika lailla. Katsotaan aivan hetken kuluttua noita kokoonpanoja, kun siellä jo cheerleader Kuja on valmiina vastaanottamaan ensin Porvoon Butchersin joukkueen. Porvo on nyt finaalissa vasta toista kertaa historiansa aikana. Vuonna 1997 Butchers todellisena yllättäjäjoukkueena, viimeisenä playoffeihin päässeenä joukkueena eteni aina finaalin saakka, mutta silloin Tuomaksenkin edustama Roosters oli selvästi vahvempi. Mutta nyt toista kertaa siis Porvoon Butchers vahtana maljassa, ja sieltä pelinrakentaja Petrus Penkinin johdolla saapuu Porvoon Butchersin joukkue, ja tässä Porvoon aloittavaa puolustuskokoonpanoa. Ketkä ovat niitä pelaajia, jotka tästä listasta haluaisit tuoppi esille nostaa? Jotta Porvoon puolustus voi toimia sillä tavoin, kun se on tänä vuonna toiminut, niin Marko Luoman, Pertti Lautala pitää jatkaa sitä omaa hallintaansa dominointia kentällä. He ovat olleet liigan kaksi yksittäistä kovinta puolustuksen linjamiestä ja monilla tavoin mahdollistaneet, että Porvoon käyttävän puolustustavan. Tukimiehissä on leveyttä, mutta siellä ehkä semmoinen ihan selkeä johtohahmo, tähti ehkä puuttuu, mutta heillä on myös varamiehiä näille kavereille. Nämä ovat kaikki hyviä pelaajia. Hyökenttä pelaa aika varman päälle. Willie King numero yksi pelaa ensisijaisesti laitahyökkääjä, mutta on ollut myös takamiehenä koko kauden. Nopea, vaarallinen takamies, erittäin varma taklaaja. Kokonaisuutena erittäin vahva puolustus. Ja Butcher sinne linjalle ja tukimiehille on kyllä aika monen haaste tänään luvassa, eli tuo Seinäjoen Crocodiles sinne liigan paras juoksuhyökkäys. Kyllä näin voi sanoa, ja ennen kaikkea tässä tulee näkymään se, että miten Crocodiles on pystynyt ton breikkaamaan tuon Butchersin käyttämän 3-4 puolustuksen, joka asettaa hyökkäyksille hiukan erilaisia blokkauskulmia perusjuoksupeleihin kuin mitä se yleisemmin käytetty 4-3 puolustus. Ja tämä tulee olemaan kyllä yksi näiltä ottelun ihan kulminaatiopisteitä on se, että miten Seinäjoen avainblokit juoksupeleissä onnistuvat. Sieltä saapuu kentälle Juha Havulehto, joukkueensa kolmanneksi paras taklaaja runkosarjassa. 26 taklausta Havulehdolle tilastoihin kirjattiin. Sitten maajoukkueen tukimies Santtu Äyräväinen sieltä tulossa hetken kuluttua. Kokenut Matti Lottonen ehkä se yksi niitä johtohahmoja tuossa. Ehdottomasti. Matti tuo semmoista kokemusta, rauhallisuutta, varmuutta tuohon keskimmäisen tukimiehen pelaamiseen. Ja on ollut jo 10 vuotta yksi Suomen parhaita keskimmäisiä tukimiehiä. Ja siinä siis Willie King, liigan toiseksi paras laitahyökkäjä tilastojen valossa. Ja myöskin syötönkatkotilaston jaetulla kärkipaikalla viidellä syötön katkollaan. Ja samalla myöskin King oli koko liigan toiseksi paras pistemies joukkueensa keskushyökkäjän Nathan Connorin jälkeen. Ja sieltä vielä sitten kulmapuolustaja Simo Maakkonen kentälle ja sitten runkosarjan voittanut Seinäjoen Crocodiles otetaan seuraavaksi esittelyyn. Sieltä hölkkäilee vielä Jan Vilkko, joukkueen päävalmentajakin muiden porvoolaisten seuraksi Finnair Stadionin tekonurmelle. Siinä Crocodilesin aloittava hyökkäys. Kokenut veli-Matti Mäki on aloittavana. Kolikon heiton kautta kohti aloituspotkua, ja jos tuossa jo Porvoon hyökkäyspelaamisen ensimmäisen, siellä Marko Rissanen sekä pari vuoden takaisen vaahteramallin sankari Miikka Riionheimo ovat asettuneet tuota potkua palauttamaan. Marko Rissanen, 33-vuotias laitahyökkäjä, 6 touchdownia tällä kaudella, kun siinä kuvissa Porvoon Butchersin potkaisija Sami Mikkonen. Näin kaikki on valmista myöskin porvoolaisleirissä.
Ja vahtramalja on valmis alkamaan. Pinni soi, Mikkonen lähtee liikkeelle. Ja näin on homma käynnissä. Pallo lentelee sinne sivurajan tuntumaan ja pomppii sitten loppujen lopuksi tuonne maalialueelle, mikä tarkoittaa takalaitonta ja sitä, että ilman palautusta Crocodiles aloittaa oman hyökkäysvuoronsa tuosta 20 jardin linjalta. Potku kiertyy tuonne potkusuuntaan katsottuna vasemmalle ja tuo Seinäjoen käyttämä palautusmuodostelma on sellainen, että tuo keskimmäinen takapalauttaja on yksin tuossa keskellä kenttää. Se on sunnut semmoiseen kohtaan, että Rissanen ei päässyt siihen ihan luontevasti kiinni ja näin ollen tämä on tämmöinen plus minus nolla tilanne, että lähdetään 20 jaarin viivalta keskeltä kenttää ja koko kenttä on sitten siinä edessä mentävänä. Siinä porvolaispuolustus on valmiina. Ensimmäinen yritys Seinäjoella ja tutulla kahden keskushyökkäjänä muodostelmalla Seinäjoki pelin tulee ja sieltä Ivalolle pallo annetaan, mutta musta seinä on vastassa. Siellä Marko Luoma ja kumppanit Mika Nuikka ovat pysäyttämässä Ivaloa ja nolla tulokseen päättyy tuo ottelun ensimmäinen hyökkäyspeli. Hyvä luku siinä Nuikalta, eli hän pelaa tuota keskimmäistä linjamiestä sentteriä vastaan tuosta lukutyyppistä puolustumista, eli pitää molemmat puolet kontrollissa ja pystyy irtoamaan tuonne pallokantajan kimppuun. Huikea peli tuohon alkuun ja erittäin hyvä puolustuspeli ja sitten toinen ja vajaa 10 edettävä. Edelleenkin kaksi laitohyökkäjää ja kaksi keskushyökkäjää Crocodilesilla kentällä. David Bateman käynnistää pelin. Ja nyt sitten toinen keskushyökkäjä, eli tämä vikkelämpi versio Teemuista, Teemu Löllö, saa pallon, mutta ei Löllökään pitkälle pääse. Will King siellä taklaamassa ja vain muutama jaardi tuolla pelillä tullaan. Ja seuraavaksi siis Crocodilesilla kolmas yritys. King on aktiivinen tuossa juoksupuolustamisessa myös. Hän on vikkäät jalat, hän pelaa tuota taipaan takamiestä, eli niin sanottua safetyä. Ja nyt tässä häntä ei varsinaisesti lasketa blokattavaksi pelaajaksi näihin juoksupeleihin. Ja tossa kun Löllö joutuu leikkaamaan sisään, King tulee tuota omalta syvältä kaistaltaan vastaan ja taklaa. Kaverin sillä edettiin vain noin jaardi ja nyt siis kolmas ja vajaa 9 jaardia menettävä. Ja nyt sitten 4 laitahyökkäjää Crocodilesilla sisällä ja Tuomas, miten on, tuleeko tämä yllätyksen? Kun Bateman peruttaa heittoon ensimmäistä kertaa ja sieltä löytyykin Tikkanen varsin vapaana sivurajan tuntumassa, mutta hän ei saa pidettyä pallosta kiinni ja näin Seinäjoki joutuu sitten luopumaan pallosta. Joo, tässä Batemanin ajatukset kyllä meni sekaisin, eli Porvohan näissä tilanteissa usein lähettää vain 3 pelaajaa. Heillä on sen verran kova puolustuslinja, että laskevat saavansa 3 pelaajalla, joko noilla 2 nopealla pelaajalla, tai sitten jollain yhdistelmällä, tukimiesten ja linjamiesten yhdistelmällä, lähettää vähän pelaajia ja pelirakentaja pelää. Näillä on paljon porukkaa peittämässä laitahyökkäjiä, äsken kuviot menivät sekaisin. Bateman joutui karkailemaan vähän sivuuttaan, ja peli oli ikään kuin hajonnut ja ei tuonut toivottua tulosta. Nyt Bateman joutuu hieman kurottamaan, että saa tuon aloitussyötön kiinni, mutta saa sitten lentopotkun kuitenkin lähtemään. Ja siellä Pekka Piiminäinen ottaa tuon niin sanotun vapaan kiinnioton, eli hän ei saa kiinnioton jälkeen taklata, mutta toisaalta hän ei myöskään pallon kanssa saa edetä. Ja laitahyökkäjä Piiminäinen jää sitten saman tien kentälle, kun sisään tulee Porvoon hyökkäys. Ja hyvä kenttäasema. Nyt jos lasketaan, tähän kannattaa kiinnittää huomiota, että mikä on kummankin joukkueen saama keskimääräinen kenttäasema hyökkäyksen tulossa kentälle. Seinäjoki joutui aloittamaan oman hyökkäysvuoronsa 20 jaardin viivalta. Nyt Porvoo pääsee aloittamaan omansa 43 jaardin viivalta, eli lähtöasema on suoraan 23 jaardia parempi kuin äskeisessä hyökkäysvuorossa. Ja Porvoota vastaan lyhyttä kenttää ei ole varaa antaa. Ja nyt sisällä siis tämä liigan paras puolustus vastaan liigan paras hyökkäys. Ja myöskin jos jokuiden hyökkäyspeleissä on hieman filosofisia eroja, niin sitä löytyy myöskin tuolta puolustuksen puolelta. Kyllä joo, Seinäjoki on tommonen vahva keskuspuolustuskattaus, eli erittäin iso, vahva, kokenut puolustuksen linja. Ja sitten tommonen niin sanottu 4-3, eli voi laskea nuo käsimaassa olevien pelaajien määrä, vaikka ratkaisuva tässä. Piminen nappaa pallon kiinni ja myöskin pääsee sitä ensimmäistä postiasta irti, mutta sitten tyytyy juoksemaan sivuttaan ja sillä ei jardeja edetä. Kaikkiaan tuolla heitolla Porvoo tulee eteenpäin noin 5 jaardia. Pekka Piiminäinen, joka teki vuosi sitten Vaahtramallissa 2 touchdownia Turun Trojansille, lähtee siinä poikittain etenemään, mutta ei sitten loppujen lopuksi saa tarvittavia jaardia täyteen. Mutta joka tapauksessa Porvoon hyökkäys käynnistyy hieman paremmin kuin Seinäjoen. Nyt 3 laitahyökkäjää tuolla oikealla puolella. Tuomas Kivisaari ainoana pelaajana täällä
vasemmalla. Pallo annetaan Nathan Connorille. Connor puikkelehtii siitä linjan läpi, ottaakin ne jaardit täyteen. Näin Porvoolle ensimmäinen yritys. Tuo aika perus Porvoon hyökkäyskuvia ja tuo homma, että käytetään yhden laitahyökkääjän sivuttaista liikettä. Siinä voidaan samalla hieman tarkkailla, miten puolustus liikkuu, mutta ennen kaikkea saadaan huomio kiinnitettyä hiukan pois tuosta keskustasta ja joudutaan asettumaan puolustus useimmiten reagoi tuohon liikkeensä jotenkin, että on niin sanottu trap-juoksu toimissa, yksi linjamiehistä pullaa, liikkuu sivuttain, iskee puolustus linjamiehistä kylkeen ja sitten tullaan sitä alta, niin on Porvoon yksi tehokkaampia juoksupelejä. Nathan Connor oli paras etenijä Vaahteraliigan runkosarjassa, oli myöskin paras pistemies 21 touchdownillaan. Nyt penkki pudottautuu heittoon ja löytääkin Connorin lyhyellä heitolla. Connor tulee ja taistelee vielä muutaman ylimääräisen jaardin tuonne kiinnioton jälkeen voimakkaasti sinne päin Efe Evaraja ja Connor tulee. Joka tuo Porvoon hyökkäys asettaa noin ulomat tukimiehet aika kovaan paineeseen. Eli tässä oli neljä eteenpäin suuntautuvaa laitahyökkäjän kuviota, jotka sitten usein pysähtyy tuohon, muuttuu helpoiksi maaleiksi. Nyt sitä yhdistelmää ei nähdy. Ja sitten tämä keskushyökkäjä, eli Connorin tämmöinen niistä swing-kuvio tänne vasemmalle. Ja näitä kaikkia viittä kuviossa olevaa laitahyökkäjää on kyllä erittäin vaikea peittää. Edelleenkin ne kolme laitahyökkäjää oikealla puolella. Connor ainoa keskushyökkäjä. Pallo tulee jälleen Connorille, samalla myöskin tuomareiden keltaiset liinat ovat kentällä ja tuolla juoksupelillä ei kuitenkaan eteenpäin tulla ja kohta sitten selviää, että mikä tuo rangaistuksen syy on. Mutta näyttää siltä, että tuota neljän laitahyökkäjän Porvoolan settiä vastaan mitään erikoista ei Crocodiles ole tehnyt, vaan on tuossa perus 4-3 puolustuksessa, eli ylimääräisiä takamiehiä ei ole ainakaan toistaiseksi kentälle tuotu. Joo, ja enemmän siinä on kysymys siitä, että tuon tyyppistä hyökkäystä vastaan puolustaessa on se, että jos puolustuslinja on tarpeeksi vahva, niin periaatteessa riittääkin se, että siinä on linja ja sitten yksi tukimiehistä on niin kuin varmasti pelaamassa juoksua ja sen jälkeen noita ulompia tukimiehiä voidaan liikuttaa sitten hiukan erilaisiin vastuisiin. Nyt tuon rangaistuksen paitsi on kautta Porvoolla ensimmäinen yritys ja ollaan jo seinään kenttäpuoliskolla 34 jarin viivalla. Porvoon ensimmäinen hyökkäysvuoro on edennyt ihan mukavasti. Samalla tutulla neljän laitahyökkäjän muodostelmalla Butchers jatkaa, Connor siellä ainoana keskushyökkäjänä. Nyt Ville Kurvinen, nopea laitahyökkäjä, saa pallon ja tämä on juuri tätä Porvoon hyökkäyksen peruskauraa, eli nämä lyhyet tervät heitot. Ja tuossa on tuo ratkaiseva juttu on se, että tästä just puhuttiin tuossa etukäteen, että Petruksella on tuo valta ja siis tuo osa systeemiä kuuluu siis se, että hän katsoo puolustajien sijoittautumiset noihin kolmeen laitahyökkäjään nähden, niin jos siellä jossain on tommonen tyyny, tommonen niin sanottu kupla, niin hän usein vaihtaa pelin tommoneksi nopeaksi screeniksi, niin kuin tässä nyt tapahtuu, eli tommoneksi nopeaksi sivuttaa syötä, jos mennään sitten muuten laitahyökkäjän blokeilla eteenpäin, Kurvin on erittäin vaarallinen hyökkäys etenee nyt erittäin vakuuttavasti. Porvo on päässyt jo 20 jardin sisään ja yleensä varmaa työtä Butchers on tehnyt näin lähelle maalia päästessään ja nyt sitten jälleen tullaan onnistuneella heittopelillä. Hyvässä rytmissä on tuo Porvon hyökkäys. Kyllä ja maalejahan riittää, että nämä on nämä kaverit kaikki siis silleen. Siinä Kivisaari otti äsken koppiin, Kivisaari erittäin hyvä pelaaja, sitten Ville Kurvinen, Piminäinen, Willy King. Niin kyllä Petruksella on tuolla hyviä vaihtoehtoja, joita palloa toimittaa ja tuo hyökkäystapa tekee kyllä kentän valtavan isoksi puolustaa. Nyt toisaalta sitten kun ollaan tässä lähellä maalia nyt, niin kenttä lyhenee, eli syvyyttä on vähemmän ja puolustaminen muuttuu siinä mielessä vähän helpommaksi. Toisaalta Porvo on ainoastaan kerran koko runkosarjan aikana jäänyt ilman pisteitä päästyään 20 jardin sisäpuolelle. Edelleenkin samalla muodostelmalla Porvon hyökkäys jatkaa. Nyt sitten penkki joutuu hieman hätäilemään siellä ja tyytyy pelimiehen ratkaisuun, eli heittää pallon tarkoituksella kentältä ulos. Tuo on se, mikä erottaa Petruksen ja mikä Petruksen kokemus tällä hetkellä niin kuin jyrää tuolla kentällä. Eli kun tuo peli ei toiminut toivotulla tavalla, niin suosiolla pallo sivurajasta yli ja uuttamaton koukkuu ja jotain, niin parempi, paljon parempi kuin tuo, kun ne lähtee pakottamaan tuossa pienessä tilassa, pakottamaan peliä jonnekin, jolloin seuraukset voi olla ikävä. Kolmas yritys, 3 yardia matkaa uusiin yrityksiin. Maalialueelle matkaa 13 jaardin verran. Nyt tärkeä yritys tähän ensimmäiselle hyökkäysvuorolle. Connorille pallo annetaan, mutta sieltä ei tilaa löydy ja näin seuraa 4. yritys.
Siinä haettiin samanlaista tämmöistä trap-peliä. Trapilla tarkoittaa sitä, että blokkikulmeja muutetaan niin, että ikään kuin yllättäen tullaan puolustuksen kimppuun. Siinä numero 57 liikkuu sivuuttaen, on menossa oman miehensä, mutta seinä oli kutsuttu blitzi, eli tämmöinen ylimääräisen tukimiehen ryntääminen tuonne aloituslinjan taakse. Ja näin Connorin liiveihin päästiin kiinni aloituslinjan takana. Nyt se potkumaali yritys ja seinä oikein kyllä puolusti nyt hyvin sitten, kun tultiin tänne lähelle maalia. Potkaisija Sami Mikkonen pistää pallon ohi haarukasta, näin sieltä tuomarista näyttää. Se on ensimmäinen epäonnistunut potkumaali Mikkoselle tällä kaudella ja se tulee pahan paikkaan. Joo, ja kyllä nyt tässä niin kuin täytyy nostaa nyt hattua siis Seinäjoen puolustukselle, että jos tosiaan prosentti on runkosarjassa ollut se, että vääjäämättä Porvoon iskuetaan sille päästyään tehdyn maaleja, ja nyt sitten Seinäjoki on pystynyt osoittamaan jo useamman kerran edellisessä ottelussa nyt sitten tässä, että ei se niin helppo heitä vastaan ole, niin siitä hatunnosto heille, ja tuo oli juuri niin tiukka puolustamista, kun Seinäjoelta on odotettu. Avoimen kentän Porvoa kyllä marssi pelottavan helpon näköisesti. Bateman tuo Crocodilesin hyökkäyksen kentälle. Pallo annetaan Teemu Löllölle. Löllö pujottelee siellä poikittain ja kyllä loppujen lopuksi sitten muutama jaardin tuostakin saa väännettyä, vaikka alussa näyttää, että tilaa ei ole juuri lainkaan. Porvoa puolustaa nättisesti juoksulla sisältä ulospäin, eli pallonkantaja pakotetaan koko ajan pomppaamaan leveämmälle leveämmälle. Ja sitten loppujen lopuksi tuolla kulmassa tulee sitten tuo kaikista varmin takla, eli sivuraja tulee vääjäämättä ennen pitkään vastaan. Ja Löllö kyllä ihan omalla hyvällä liikkeellään tässä ottaa nuo viimeiset jaarit. Irtoaa Wilkingin taklauksesta ja saa näin toinen ja seitsemän tilanteen ihan kohtuullinen ensimmäinen yritys. Tuo juoksun jälkeen Löllö tulee sivurajalle ja tuo isompi kahdesta keskushyökkääjästä Teemu Ivalo tulee sisään. Pallo annetaan kuitenkin nyt sen heti etumaiselle keskushyökkääjälle, joka on Mikko Poutanen. Mutta Poutasen juoksukaan ei aivan riitä uusiin yrityksiin. Pari jardia on vielä edettävää. Joo, siis toihan on toi Seinäjoen yksi näitä tavaramerkkejä on toi juttu, että nyt ja varsinkin tuota 3-4 puolustusta vastaan on ihan ymmärrettävää, että välillä pallo annetaan ihan siis käytännössä blokkaamatta tuohon hyökkäyksen guardin, eli centeristä pallon taaksepäin syöttävästä pelaajasta seuraavan miehen takamuksen taakse, ja siitä mennään niin pitkälle kuin ilmaiseksi päästään. Kolmas yritys Seinäjoen Crocodilesilla. Bateman peräntyy heittoon, heittää nopean heiton siihen Rissaselle, mutta Rissanen ei pääse eteenpäin pallon kanssa, joten nyt sitten hyytyy myöskin tämä Crocodilesin hyökkäysvuoro. Nämä ottaa nopea sisäpuolen screenipeli, eli siis tuommoinen nopea sivuuttainen syöttö laitahyökkäjälle on ollut kyllä monta vuotta jo ihan Seinäjoen peruskamaa tässä hyökkäyksessä, ja nyt erittäin hyvin kulmapuolustaja hyppäsi siihen, oliko se nyt sitten Mahkonen, joka hyppäsi siihen kyytiin. Erittäin hyvin pelattu ja nyt sitten taas neljäs yritys ja Seinäjoki on tulvumaan pallosta syvällä omalla alueellaan. Pekka Piminänen ja Ville Kurvinen Butchersin potkun palauttajia. Bateman pistää korkealla kaarella pallon sinne Butchersin kenttäpuoliskolle ja Kurvinenkin tyytyy sitten tuohon vapaaseen kiinniottoon. Olihan muuten hurja potku sitten, siis tostahan tulee nettoa lähes 60, yli 50 jaardia nähdäkseni. Pallo oli pitkään, todella pitkään ilmassa. Mä potkupisestään spottia, eli jotain aloituspisestä ihan nyt pystynyt näkemään tarkasti tuossa, mutta pallo lähtee todella nätisti korkealle ja on hyvin pitkään ilmassa. Ja siinä ei Kurvisella jäänyt muuta vaihtoehtoa, kun ottaa tuo vapaa kiinniotto tuolla. Ja nyt sitten kenttä on kohtuullisen pitkä taas Porvoolla, eli Porvoon hyökkäysvuoro lähtee tällä kertaa 20 jaardia taempaa kuin äsken, eli 22 jaardin viivalta. Mustapaitainen Porvoon Butchers, runkosarja kakkonen, tuo hyökkäyksensä kentälle. Ellenkin kolme laitahyökkääjää ja oikealla puolella. Kivisaari ainoana laitahyökkääjänä vasemmalla. Pallo annetaan Nathan Connorille. Connor pääsee siitä aloituslinjasta läpi, mutta sitten vastaan tulee seinäjokelaisten tukimiesosasto ja tuo eteneminen jää siihen. Siellä Efe Evaraje, jenkkifutisperheen nuorin veljes, eli isoveli Seppohan aloitti viimeisen kautensa Nebraskan kovatasoisessa yliopistossa tuolla Yhdysvalloissa, ja Seppo Evarajalle on sitten aika muista tulevaisuutta ihan tuolla amerikkalaismediassakin povattu. Joo, Seppo saattaa olla ensimmäinen suoraan draftista NFL:ään menevä suomalaispelaaja ikinä ensi keväänä, mutta nyt tässä pelissä on sitten toinen Evaraja ja toiset panokset, eli toinen yritys ja 6 jardia mentävään. Petrus Penkki rullaa tuonne oikealle, pistää pallon ilmaan ja syöttö katkaistaan ja sieltä tullaan sitten jo kovaa vauhtia kohti porvolaisten maalialuetta.
Ja näinkö tässä ensimmäinen touchdown syntyy? Ei aivan synny, vaan juuri siinä yhden jaarin linjalla loppujen lopuksi tuupataan maajoukkueen kulmapuolustaja Jani Lindroth yli sivurajan, mutta huikea palautusjuoksu joka tapauksessa. Aivan loistava pelaaminen Lindrothilla. Lindrothilla on tuo kyky, eli hän pystyy pelaamaan pehmeästi omaa aluepuolustaan tuolla ja sitten iskemään erittäin nopeasti tuollaisiin palloihin. Tämä oli tämmöinen rollout, eli tämmöinen pelirakentaja sivuttaisiin tuonne kolmen laitahyökkääjän puolelle suuntautuvan yhdistelmän heittokuvio. Ja Lindroth ihan puhtaa, siis varmasti valmennuksen kautta on se käyty läpi tämä kuvioyhdistelmä. Ja hän malttoi väijyä, malttoi olla kärsivällinen, iski kun haukka sitten palloon kiinni. Ja huikea palautus tuonne ihan puolentoista jaarin viivalle asti. Ja nyt Seinäjoki on erittäin hyvässä iskupaikassa. Vain jaardin päässä Butcher sinne maali viivasta. Kun nyt sitten pilli soi. Ja se soi ilmeisesti aikalisän merkiksi. Näin on Porvoon Butchers. Ottaa aika lisän tässä tilanteessa. Se on vasta kolmas syötön katko, mitä Petrus Penkki on koko kauden aikana heittänyt. Ja näissä tiukossa peleissä juuri pallon menetykset, ne saattavat nousta hyvinkin ratkaisevaan asemaan. Joo, toi oli siis vaan hyvää jalkapalloa molemmin puolin. Ei siinä ollut mitään. Eli toi Porvoon perus kolmen yhdistelmä tuonne reunaan, se on nähty tämän kauden aikana kymmeniä kertoja. Ja se oli taas siellä ihan samanlailla rakennettuna ja tää oli kyllä Lindrothilta ihan huikea yksilösuoritus. Ei voi mun mielestä Petrusta syyttää, toi olisi kyllä niin kuin normaalia puolustamista vastaan, toi heitto on varmasti mennyt perille. Mutta Lindroth ihan siis huikea pelin luku tossa tilanteessa ja sitten vikkäät jalat, joilla hän palautti sen tuonne, niin asetti kyllä Seinäjoelle nyt erittäin hienot asemat tähän. Ottelu kuitenkin vielä ihan alkupäähän. Kovassa paikassa on nyt Butchersin puolustus. Crocodilesilla on 4 yritystä hakata pallo tuosta reilun jaardin päästä sisään. Ivalo on nyt tuotu sinne taimaksi keskushyökkäjäksi, hänelle pallo alle annetaan ja näinkö Porvo onnistuu Ivalan ensimmäisellä yrityksellä pysäyttämään, kyllä. Siellä taklaamassa Sebastian Carbin, joka oli joukkueensa paras taklaaja semifinaalissa Roostersia vastaan. Tässä tämä tilanne nähdään vielä 100-kiloinen, Ivalo tulee hyvällä vauhdilla siellä, mutta kova taistelu siellä, Will King miehen jaloissa kiinni ja itse asiassa King tuossa on se tärkeä lenkki, King, joka saa Ivalon jalat kiinni. Kingin merkitystä Porvoon juoksupuolustussa ei pidä väheksyä. Eli Porvoohan on erittäin hyvä puolustus. He on ollut tosi kovia tässä lähellä maalia, mutta King muuttuu tässä kohti, kun syvää kenttää ei ole puolustettava. Niin hän on ikään kuin ylimääräinen tukimies. Me voidaan laskea tuosta nuo miehet tuosta boksialueelta. Siellä on väkeä niin, että riittää. Ja sitten vaan kesken pungetaan väkisin tuo pallo maaliin. Mutta siis niin kuin puhuttiin edelleen, tuo toispäässä äsken, niin tuo kenttähän on lyhyt puolustaa tossa. Ja jos me nähdään tuo peli uudestaan, niin päästään laskemaan, kuinka monta puolustaja siellä oli. Eli että kaikkea ei pystytä blokkaamaan, jonkun on tehtävä se ratkaisu yksin. Ja nyt tuo ratkaisu syntyi sitten. Crocodile siirtyy 6-0 johtoon. Se on 38-vuotias veli-Matti Mäki, joka siitä tukee pallon kanssa maalialueelle. Ja tekee näin ottelun ensimmäisen touchdownin. Tuosta pisteet Crocodilesin hyökkäyksen linjalle, eli velimattihan vaan pani pään alas ja luotti siihen, että linjamiehet tekee hommansa ja jalat kävi ja mies painoi sitten on vuosien kokemuksella, niin paino pallon väkisin varmasti maaliin ja nyt sitten siirtyy Seinäjokin johtoon. Se oli ihan puolustuksen touchdown, tätä voidaan sanoa, eikö vaan, eli lisäpiste potkua. Crocodiles asettuu sinne yrittämään. Potkaisija Tomi Natri on tällä kaudella potkinut 35 lisäpisteyrityksestään 33 sisään. Ja nyt tällä on siis mahdollisuus lisätä pisteellä tuota Crocodilesin johtoa. Ja Natri siinä myöskin onnistuu. Lukemat muuttuvat 7-0, kun 3 minuuttia on tätä avausneljännestä vielä jäljellä. Mutta tuossa Seinäjoen puolustus oli se, joka tuon tilanteen loppujen lopuksi pohjusti. 4 yritystä siinä hyökkäyksellä annettiin hakata pallo sisään jaardin päästä. Kyllä selkeästi niin tässähän tämä sitten näkyy, että nyt tässä tulee samaa levyä pyöritettyä, mutta että kovan puolustuksen yksi tunnusmerkki on se, että ne ottaa syötön katko ja antaa hyökkäyksille lyhyen kentän operoida. Ja se on ollut yksi näitä Seinäjoen menestyksen salaisuuksia varmasti tänä vuonna ja juuri tuon lyhyen pieni se kenttä ei voi olla. Että paljonko siinä oli puolitoista jaardia sitten matkaa ensimmäinen ja maali tossa, niin kyllä siitä sitten se maali melko usein hyvällä hyökkäyksellä syntyykin, vaikka puolustuksessa miten hyvin. Eli puolustuksen sarakkeeseen melkein tuo tässä on kyllä. Seuraavaksi sitten Crocodilesin aloituspotku, jota ovat palauttamassa samat miehet kuin noita lentopotkujakin, eli Pekka Piminäinen, Ville Kurvinen.
laitahyökkäjät, jolla sitä nopeutta riittää. Siinä muuten kuvissa numerolla 2 Crocodilesin kanadalaistukimies Ian Williams, joka on pitkään ollut loukkaantuneena, mutta kuitenkin nyt sitten ainakin lähti kokeilemaan tähän otteluun, niin näyttäisi tuota kickoffiakin, eli aloituspotkuakin olevan juoksemassa, joten suurin piirtein miehen jalka pitäisi sitten kunnossa olla. Siinä lähes maaliviivalle saakka tuo aloituspotku tulee, Piminäinen sitä lähtee palauttamaan ja tuleekin sinne yli 25 jardin. Joo, siinä oli Porvoolla mielenkiintoinen palautusmuodostelma, että harvoin näkee tuota, että 6 miestä oli tuossa ensimmäisessä linjassa ja sen jälkeen sitten, jota oli porrasteltu taaksepäin 3 ja 2, ja siinä oli jonkinlainen erikoinen, tämmöinen tätä ottelua varten varmaan suunniteltu erikoinen palautusmuodostelma ja blokkisuunnitelma keksitty, mutta tässä kohti sitten vaan joku puolustajasti pääsi omasta blokattavastaan irti kohtuullisen aikaisin ja pysäytti Piminäisen ensimmäinen yritys 26 jaarin viivalta, eli tämmöinen hyvin peruslähtökohta palautuksen jälkeen. Petrus penkillä nyt 2 laitahyökkääjää vasemmalla puolella, 2 oikealla. Ja peli käyntiin. Sama heittopeli sinne vasemmalle puolelle Nathan Connorille. Ja Connor löytääkin hyvin tilaa ja tulee sieltä väkivahvasti lähes puolen kenttään. Connor on kyllä vaarallinen pelaaja. Että hänellä on erittäin hyvät kädet. Hän hyvin harvoin tiputtaa noita keskushyökkääjille suunnattuja heittopelejä. Ja tämä asettaa nimenomaan Seinäjoen ulomat tukimiehet kyllä tosi ikävän tilanteeseen, koska he joutuu ikään kuin varjostamaan hiukan noita. Tässä oli nyt kutsuttu Evaraille blitzi tuolta ulkoa, eli hän ryntäsi ylimääräisenä vielä Petruksen perään, jolloin tuo luku oli kohtuullisen helppo, mutta he on kyllä vaikeassa asemassa, kun pitäisi puolustaa tätä sisempiä laitahyökkääjäkin vastaan hiukan, ja kuitenkin olla valmiina noihin keskushyökkääjä heittokuvioihin, se on suuntautunut tuonne ulos, eli Petrus kyllä pystyy laittamaan noin Seinäjoen puolustajat melkoiselle saarekkeelle näillä peleillä. Tässä puolessa kentässä on Porvoo, kun jälleen penkki on tuottamaan jalat alle, mutta heittopeli onnistuu, se on Kurvinen, joka tuon heiton nappaa kiinni. Kurvisen toinen kiinniotto tässä ottelussa. Ja se on silmiinpistävää, että koko liigan kiinniottotilaston kakkosnimelle Willie Kingille palloa ja ei ole vielä pelattu. Ja viikko sitten hän King koski palloon ainoastaan 2 kertaa omaa joukkuettasi Roostersia vastaan. Joo, mutta Kingillähän on ilmeisesti ollut joku pieni loukkautuminen tuossa taustalla. Ja niin se vaan kuvastaa Porvoon pelisysteemin vahvuutta ja heidän laajaa talentiaan, kovaa materiaalia on se, että tuo Kingin niin kuin ikään kuin puolikuntoisuus ei sen enempää vaikuta hyökkäyksen toimiseen. Uskon kuitenkin, että hän tulee vielä näkymään tässäkin ottelussa enemmän. Toinen yritys pelataan heittäen. Siellä Tseken antaa aikamoisen niitin penkille ja heitto jääkin vajaaksi, sillä tavoitellaan Tuomas Kivisaarta. Tuomas Kivisaari, joka pelaa 6. perättäistä finaaliotteluaan. Aiemmat 5 Roostersin paidassa ja nyt sitten Porvoossa. Ja tässä tämä tilanne nähdään. Penkki saa siinä aikamoisen moukun heti pallon heitettyään. Tässä tuo tilanne nähdään. Thomas Tseken sinne miehen pistää nurin. Kovaa puolustamista ja vahvaa toimintaa Petrukseltakin. Petrus on kyllä kovapäinen pelirakentaja. Hän vaihtaa ton heiton aina tuohon iskuun silloin, kun sen paikka on. Ja hyvin lähellä tuokin oli onnistua. Hyvä peliä molemmin puolin. 3. yritysmatka uusiin 4 jaardia. Petruspenkki käynnistää pelin. Ja saa pallon pelattua vielä Connorille siitä ennen kuin hänet pistetään nurin, mutta tuo optiopeli ei tuo toivottua tulosta ja näin Porvolle 4. yritys ja itse asiassa vähän takapakkiakin tuolla pelillä. Hienosti ajoitettu blitzi, sieltä tulee nyt tuo John Perrigo, eli Seinäjoen toinen Amerikan nappu tulee suoraan tuosta aloitussyötystä ja linjan läpi pääsee Petruksen iholle ennen kuin Petrus olisi niin halunnut ja näin ollen toi vaihtoehtohyökkäyksen toinen vaihtoehto oli kyllä heti pelattu, Petrukselle ei jäänyt muuta vaihtoehtoa kuin pistää tuo pallo heti Connorille tuonne ulos, jolloin sitten taas ajoitukset puuttuu ja puolustukset tulee paremmat kulmat juosta hänet kiinni ja näin sitten Porvo joutuu luvumaan pallosta. Ja Crocodile sinne numero 32, äsken tuon taklauksen tehnyt John Perrigo on myöskin mies, jota kannattaa seurata. Hän on näitä isoja pelejä tarjoillut kyllä moneen otteeseen, teki muun muassa touchdownin sisämän laitahyökkäjän tontilta Porvoon ja Seinäjoen runkosarjan kohtaamisessa. Ja on todella atleettinen kaveri. Ei ole linjamieheksi kovin iso kaveri, 100-kiloinen, mutta vauhtia kyllä riittää. Joo, Perrigo on näköjään erittäin monipuolinen kaveri. Että häntä käytettiin nimenomaan puolustuksen linjamiehenä, tämmöisen ulompana linjamiehenä koko aukukausi. Hän oli siellä erittäin vaikea pideltävä, mutta nyt tukimiehenä homma toimii. Häntä voidaan käyttää sisäpäin laitahyökkäjänä hyökkäyksessä. Porvo otti muuten äsken sitten pienen vaihtohässäkän jälkeen, niin 5 jardin rangaistuksen vielä tuohon ja nyt sitten 4. yritys lähtee 5 jardia kauempaa ja täytyy saattaa vaikuttaa siihen kenttään se, minkä Seinäjoki palautuksessa saa. Lentopotku, jonka pistää ilmaan Mikkonen, se jää selvästi lyhyemmäksi kuin
Seinäjoen lentopotku äsken, mutta ottaa aika onnekkaan pompun porvoolaisittain ja pallo pomppii sitten tuonne 15 jardin sisäpuolelle. Porvoon erikoistilanne pelaaminen on kyllä kautta linjaa ollut kauden vahvaa. Se on myös yksi niitä asioita, mitkä sitä erottaa hyvät joukkueet ja ehkä vähän heikommat joukkueet. Niin taas kenttä saatiin tosi pitkäksi ja tämähän ei nyt ole ihan sitä, mitä Seinäjoen hyökkäys on tottunut näkemään eikä varmasti haluakaan tässä ottelussa. Kyllä toi hyökkäystapa, mikä heillä on, niin tuommoinen Porvoon tasoista puolustusta vastaan, tuommoinen 85 jardia kenttää edessä, niin se on kyllä kohtuullisen pitkä matka. Niin, vaikka tässä nyt on puhuttu Seinäjoen puolustuksesta, niin kyllä Porvoon puolustuskin on todella kovaa työtä tehnyt Seinäjoen hyökkäyksen kanssa. Pieni juoksuhämäys sitten, Bateman pistää pallon ilmaan, mutta roiskaisee pallon aika lailla kauas Marko Rissasesta näin seuraavaksi toinen yritys. Joo, siinä ensin näytettiin tuota nopeata linjan keskeltä peliä ja sitten sitä pelirakenta juttuisi taaksepäin. Tässä nähdään tämä niin sanottu play action, eli tämä hämäys tuohon keskelle. Täällä saatiin kyllä se haluttu vaikutus, eli Rissanen pääsi juoksemaan tätä sisäpuolen syvää kuviota yhtä miestä vastaan, mutta heittoja vähän vajaksi. Hyvä painekin oli siinä, eli heitto oli pikkuinen hätäinen ja ei toivottu tulosta ja toinen ja 10. Kahdella keskushyökkäjällä Crocodiles jatkaa. Sisempänä laitahyökkäjänä siellä John Perigo. Bateman käynnistää pelin, pallo annetaan Löllölle. Löllö saa sinne myöskin Kingiltä aikamoisen niitin. Mutta tulee kuitenkin tuollaiset 3-4 yardia tuolla juoksulla eteenpäin. Joo, sitten on King tekee sen tuolla omalla puolellaan kenttää. Siinä on erittäin vaikea kenenkään puhkaista isoa juoksupeliä hänen puolelleen. Häntähän ei nouse blokkisuunnitelma, se lasketaan mukaan. Noita taimpia takapuolustajia ja safetyjä ei ole niin kuin näiden pelien kuviin piirretty. Ja King on kyllä erittäin hyvin paikalla ja ainakin pakottaa sivuttaiseen liikkeeseen samalla kun ensimmäinen 44 loppuu. Rakkaussuunnat vaihtuu, mutta että siis King on hyvä juoksupuolustaja ja auttaa tuota 3-4 puolustusta kyllä erittäin hyvin ja tekee nimenomaan sen, että sinne on todella vaikea saada isoja juoksupelejä, kun kentämittaisia juoksupelejä menemään hänen ohitseen. Niin, vaikka King on sekä hyökkäystä että puolustusta nyt täällä Suomessa pelannutkin, niin alun perin mies on kuitenkin puolustuksen takamies. Joo, ja kyllä sen näkee hänestä, että hänellä on niinku tommonen asenne, että taklaaminen on varmaa ja peliluku on nopeeta ja niin hyvin harvoin hän tekee mitään isoja virheitä puolustajana, että kyllä se tausta näkyy siinä selvästi. Joukkueet vaihtavat, kenttä päättyy ja eli toinen neljännes käynnistyy aivan hetken kuluttua, se käynnistyy. Siinä on Crocodilesin 7-0 johto lukemissa. Onko Tuomas nyt tässä ensimmäisen neljänneksen aikana mielestäsi nähty sellaista jenkkifutista kuin mitä odotettiin? No kyllä, minun mielestä on nähty, että Porvo on syönyt tuota avointa kenttää, Porvo hyökkäys on tehnyt niin kuin lähes mitä tahtonut hetkittäin tuolla ja sitten taas on tullut näitä isoja tapahtumia. Seinäjoki on vähän vielä junnannut tässä vaiheessa ja heidän hyökkäyspelinsä on ollut hidas rytmisempää eikä oikein lähtenyt käyntiin. Ja nyt sitten vähän eksotikkaa heidän kannalta, eli neljä laita hyökkäin systeemiä ja 3 tuolla oikealla. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Bateman käynnistää pelin ja pakittaa heittoon ja sieltä löytyykin myöskin sitten saman tien vapaana laita hyökkäjä Teppo Rintala, joka ei vaan Tuomas Roosblom, joka ottaa siitä jaarit täyteen ja näin Crocodiles pääsee tuohon omalle 38 jaardin linjalle. Hyvin on Batemanilla aikaa siinä katsoa, kenelle pallon heittää. Joo, ja ennen kaikkea tosi hyvin suunniteltu yhdistelmä. Ja sillä lailla, että siellä saatiin juostua noin Porvoon puolustusvastuut aika sekaisin. Siinä oli Rintala oli aivan auki tuossa keskellä ja hyvin helppo sitten toimittaa pallo perille. Ja siitä muutama jaari sitten vielä hyvää ja nyt ollaan kysytty vähän välimmillä vesillä. Nyt jälleen kaksi keskushyökkääjää sisällä, kaksi laitahyökkääjää tuolla oikealla puolella. Pallo annetaan Ivalolle. Ivalo punnertaa siitä tuollaiset 5 jaardia linjan keskeltä, mutta pallo putoaa ja katsotaan mitä tuomaristo näyttää. Oliko peli poikki jo, kun pallo putesi? Ei ollut. Ja Porvo nappaa siitä sitten pallon itselleen ja nyt pääsee hyökkäämään varsin hyvistä kenttäasemista. Joo, se on aina kun siinä on monta puolustajaa repimästä palloa. Tässä me varmaan nähdään nyt sitten mitä tämä tapahtuu ja niin säännöthän sanoo sen, että jos pallokantajan polvi on maassa ennen kuin pallo tippuu, niin silloinhan fambolia ei tapahdu. Tästä se oli mahdoton nähdä ja näytti siltä, että tämä meni varmasti ihan oikein. Eli kovan pallon repimisen kautta niin Porvoo sai huikean pelin. Nyt tämä oli puolustus, niin se on peli heille ja heidän hyökkäys pääsee lyhyelle kentälle ja tämä on just niin tiukkaa kuin mitä sinut etukäteen odottaa. Hyvää puolustamista, erittäin hyvä. Tuikin tärkeät pallon menetykset, ne ovat nyt tasan 1-1. Kohta nähdään, pystyykö Porvoo hyödyntämään tuon puolustuksensa hyvän pelin. Penkki pistää pallon korkealle ilmaan, tavoittelee Kurvista ja Kurvinen nappaa pallon kiinni ja se on Porvoon Butchersin ensimmäinen touchdown tähän finaaliotteluun.
aggressiivisesti Porvo lähti heti pallon saatua. No toihan on just se, toihan on tavallaan se, menee siinä mielessä kirjan mukaan, että nyt kun saatiin pallo, puolustus hommas pallon takaisin, niin hyökkäys usein heti yrittää kiittää, eli sitten yritetään saman tien iskeä se maali. Ja aika kuvaavaa sekin, että Porvoon hyökkäykset on tuommoinen 40 jaardia, nyt on varmaan suurin piirtein sama asia kuin mitä Seinäjoen hyökkäyksessä 1,5. Eli sen tämä niin kuin valtava heittoteho tekee, että Kurvinen juoksee, totta kai kuvio on se, että hän ei ole parhaassa mahdollisessa paikassa saada palloa kiinni, mutta hän osaa hienosti juosta pallon alle, ja tuo kaveri on yksi Suomen paras kätisimpiä laitahyökkäjiä, ja jälki on sen mukaista, ja näin peli on tasa. Näin Mikkosen lisäpistepotku haarukkaan, ja siinä hetki sitten tuon Seinäjoen sankarit on tehnyt. Lindroth on siinä nyt sitten vähän huonommassa paikassa lähietäisyydeltä katsomassa Kurvisen touchdownia. Joo, kyllä se oli hieno peli Porvoilta, mikä tuohon tilanteeseen otettiin. Ja rohkeasti lähdettiin heti, että nyt me saatiin tilaisuus iskettää pelitasoihin, että lähdetään saman tien iskemään syvälle. Ja hieno heitto, hieno kiinniotto. Ja ottelu on taas sitten, ollaan taas lähtökuopissa. 7-7 heti tähän toisen neljänneksen alkuun. Äskeisen lisäpistepotkun sisään pistänyt Mikkonen. Neuvottelee siellä vielä tuomariston kanssa tästä potkun suorittamisesta, eli tuolta hieman vasemmasta laidasta Mikkonen haluaa nyt tuon potkun potkaista. Marko Rissanen palauttamassa potkua Seinäjoen Crocodilesille. Kun Butchersillakin on kaikki valmista ja ottelua jatketaan. Hän lähtee Mikkonen vauhtiin ja pistää pallon ilmaan sinne kulmaan. Pallo pomppii, ei pomppi kuitenkaan yli sivurajan. Mutta niin, taitaa sillä sitten Rissasella jalka käydä viivan päällä. Mikä on tietenkin Crocodilesilla aika lailla huono asia, koska nyt ollaan ehkä hieman selkäseinää vasten, vaan 10 jardia on matkaa omalle maalialueelle. Kenttä on taas lyhyt, että nyt sitten taas puhutaan siitä kenttäasemasta, koska sehän ne usein nämä ratkaisee nämä ottelut sitten tasaisten kovien joukkuiden välillä, niin on se, että millaisista asemista sä oot hyökkäyksen kentälle. Äsken Porvoilla oli kentälle tulossa matkaa maaliin sen 40 jardia, nyt sitten on 89 jardia, sen ei ole taivallettavaa tuonne Porvoon maalialueelle, ja se on kyllä vaatii huikeita onnistumisia, että sinne asti päästään. Butchersin puolustus siellä odottelee vastustajaa saapuvaksi aloituslinjaan. Ensimmäinen yritys, uusi matkaa 10 jardia ja matkaa Porvoon maalialueelle. Crocodilesilla on tosiaankin aika huima määrä. Tuolla kahden keskushyökkäjän setillä Crocodiles jatkaa. Nyt haetaan sitten heittoa, sitä haetaan Perigolle. Perigo, joka yhden touchdownin tekikin joukkueiden runkosarjan kohtaamisessa, rokottaa siinä nyt pitkällä heitolla. Sen verran, että tuolla Crocodiles tulee lähes puoleen kenttään. Porvoon puolustuksella Perigo aivan varmasti on ollut erikoisvartioinnissa, mutta se ei tässä paljon lohduta. King sieltä tulee jälleen tilanteessa taklaamaan. Siellä ilmeisesti liput lensivät porvoolaispaitsion merkiksi, mutta tuo rangaistus luonnollisestikin jätetään mittaamatta, kun noinkin pitkän matkan tuolla heittopelillä sitten tultiin eteenpäin. Perigo iski täsmälleen samalla pelillä, täsmälleen samaan kohtaan kenttää sen runkosarjan kohtaamisessa. Tää tavallaan kun puhuttiin siitä, että onko nyt jotain jäniksiä hatussa ja asioita piilossa. Porvoilla on pikkuinen heikko kohta puolustuksessa, tai sanotaan, ei se ole heikko kohta, vaan se on tämmönen sauma, jossa he ottaa tietoisen riskin. Ja nyt Seinäjoki on pystynyt kahdessa peräkkäisessä ottelussa siihen iskemään. Nyt jostain sitten vähän optionia ja Bateman näyttää jalkavikkelyytään. Nyt on Porvo, kun Seinäjoki on päässyt hienosti aloittamaan tämän hyökkäysvuoron. Pelinrakentaja David Bateman juoksi runkosarjassa vajat 250 jardia ja teki myöskin 4 juoksutouchdownia ja 190 senttiseksi 95 kiloiseksi kaveriksi. Varsin nopea liikkeissään on tämä amerikkalaispelinrakentaja. Toinen yritys matkaa uusiin 2 jardia. Bateman hämää juoksua, mutta sitten tuleekin kiire, kun Luoma ja Lautala ovat siellä ihan perässä. Veli-Matti Mäkiä tuolla heitolla tavoitellaan, mutta sen verran hätäisesti Bateman joutuu pallon ilman roiskaisemaan, että Mäki ei palloa kiinni saa ja näin. Sitten Seinäjoella 3. yritys. Joo, ja tässä on tämmönen niin sanottu play action, ja sitten tämmönen rollout, eli pelirakentaja rullaa ulos tuolta boksista. Äyräväinen ottaa kyllä palaan siitä mäestä ja lähtee sääkeen ikään kuin Batemania hiukan vastaan. Saa kättä ylös tuohon, jolloin heitto suotautuu vähän ylös ja Mäki ei sitä aivan kätisiä saa, mutta toi oli sekä hyvä hyökkäyspeli, hyvä yritys, että sitten ihan hyvä puolustamista. Et just taas mennään kauan mukaan. Hyvää ja maikkaista jalkapalloa.
Tärkeä kolmas yritys nyt Seinäjoen Crocodilesilla. Nyt kaksi laitahyökkääjää ja vasemmalla puolella. Keskushyökkääjänä nyt Teemu Löllö. Se on heittopeli. Bateman perääntyy heittoon. Ja nyt haetaan pitkää heittoa sinne Satolalle, mutta ei aivan. Niin Jukka Satola onnistuu pallon asti venyttämään. Ja käy siellä hieman sitten kyselemässä rangaistuksen perään. Mutta tuomari keltainen liina ei lennä ja näin. Crocodiles joutuu sitten luopumaan jälleen pallosta. Bateman asettuu sinne lentopotkupaikoille. Crocodiles avasi selvästi vähän pelikirjansa tuolla hyökkäysvuorolla. Eikä nyt tuli sitä heittopeliä. Toihan meni toi pelimatti Mäelle. Heitto osui käsiin. Se osui ehkä kiinni otettavissa jossain tilanteessa. Samoin toi meni Satolan käsien välistä ja äskeinen pallo. Eli pienellä marginaaleilla pelataan sitten niinku onnistumisen ja epäonnistumisen sitä kautta sitten häviämisen ja voiton niin kuin välillä. Ja nyt sitten tuo potku painuu takaa laittomaksi, eli Porvoo tulee pitkälle kentälle oman 20 jaarin viivalle. Kova taistelu on nähty tällä Finnair Stadionilla, jossa tämä jenkkifutiksen vaahteramalja pelattaa nyt ensimmäistä kertaa, kun Porvon hyökkäys tulee kentälle ja samalla myöskin kentälle Seinäjoen Crocodilesin puolustus, joka runkosarjassa päästi, kuten tässä nyt on ihan monen otteeseen todettu, vain 10 touchdownia, mutta kertaalleen on Porvo on nyt jo maalialueelle tässä ottelussa päässyt. Tilanne on tasan 7-7, kun vajat 10 minuuttia on tätä ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Siinä kuvissa vasta 17-vuotias Patrick Högström, eli tuo Porvoon hyökkäyksen linjan keskimmäinen mies, joka pallon aina joka pelissä liikkeelle laittaa. Högström oli myöskin maajoukkuessa mukana aloittavana sentterinä, kun nyt jälleen tulee penkille kiire. Ja penkki sitten jälleen tyytyykin viskaamaan pallon pois kentältä, jotta pallon menetykseltä vältytään. Tuo on se, mikä niin kuin mulla on pistänyt tänä vuonna silmään. Petruksen peliä kuitenkin monta vuotta saanut seurata erilaisissa ympyröissä, niin hänellä on kehittynyt hirveän vahva taju siitä, että okei, okay, että ei kansi lähteä riskeeraamaan mitään, että pannaan pallo sivurajasta yli ja sitten seuraavalla yrityksellä lähdetään hakemaan että onnistumisen. Jos joku peli näyttää siltä, että se ei ole siellä sieltä, vaikka on kutsuttu. Ja näin ainakin vältetään sitten se, että tulisi jotain katastrofeja. Että, no, niin, että se on varmasti heidän hyökkäystavalleen niin erittäin fiksua tehdä juuri noin. Toinen yritys omalta 20 jaardin linjalta. Porvan Butcherselle jälleen heittopeli. Penkki rullaa hieman sinne vasemmalle. Mutta taaskaan ei löydy vapaita miehiä. Ja penkki itse asiassa säkitetään, eli taklataan hieman tuonne aloituslinjan taakse. Joo, tuo Porvoon heittopeli ihan usein perustuu, siis nämä heittoyhdistelmät perustuu siihen, että siinä Petruksella on tuommoinen puoli rullaus jommalle kummalle puolelle, jolla sitten saadaan asetettua sitä heittosuojaa vähän paremmin. Ja Seinäjoella, kun on vahva puolustuksen linja, niin se on varmasti ihan fiksuakin siirtää ikään kuin sitä suojapistettä vähän sinne ja tänne. Ja tuossa kohti nyt sitten se oli vahva puolustuslinja työskentely. Ennen kaikkea näytti siltä, että laitahyökkäät oli sen verran hyvin pidetty, että Petrus ei lähtenyt heittämään. Ja kuitenkin sama juttu. Jaari tuli vaan lisää matkaa. 3.11 tilanteessa on Porvoo, kun pallo sujautetaankin sinne Nathan Connorille, joka tulee hyvin avoimella kentällä ja tulee sinne lähes puolen kenttään. Ja Tuomas, jos muistellaan viikon taakse semifinaaliin, niin taitaa olla sinullekin aika tuttu peli. Joo, kyllä se on. Siis tuo Connor on mun mielestä siinä mielessä niin kuin ollut aika yllättävä kaveri, että siis nämä ei näytä nämä suoritukset, siis sille hän on vahva. Mutta tässähän on taas tällainen, niin kuin tuo pallon antaminen keskushyökkääjä tapahtuu todella myöhään. Eli siinä on vähän niin kuin tuommoinen taas tuollainen puolirullaavan heittopelin näköinen toiminta ennen kuin pallo annetaan Connorille. Ja toi tekee sen, että kun pallo annetaan noin myöhään, niin tukimiehen peruuttaa todella syvää tuonne heittoalueelle. Ja nyt siellä tulee tuommoinen valtava kupla, mihin voidaan juosta. Ja hän otti siitä ihan ansaitusti ekat yritykset ja Porvoon hyökkäysvuoro jatkuu. Nyt sitten Jan Williams, siellä Nathan Connorin maanmies. Pahan teossa, eli onnistuu torjumaan heti ihan alkutekijöihinsä tuon Petruspenkin heiton ja näin toinen yritys. Seinäjoki on aika mukavasti onnistunut vaihtamaan tuolta perusaluepeittämistä, varman päälle pelaamista ja sitten noita tuommoisia ylösryntäyksiä, blitzejä ulkoa sisään. Ja jota on saanut hetkittäin Porvoon hyökkäystä hiukan sekaisin niillä ja ei joutunut vielä ainakaan maksamaan kovin kovaa hintaa niistä. Eli puolustuspeli on ollut vahvaa, mutta kyllä Porvoonkin hyökkäyspeli on ollut erittäin hyvää. Omalla 41 jaardin linjalla on Porvoon Butcherselle pallo. Toinen yritys matkaa uusiin 10 jaardia. Will King lähetetään siellä sivuttaisliikkeeseen ennen pelin alkua. Jälleen heittopeli. Penkki saa jälleen kovan niitin. Ja kovan niitin saa siellä myöskin Ville Kurvinen, joka ei saa pidettyä pallosta kiinni. Ja näin Porvoolla kolmas yritys. Ja
Siinä juuri tätä paljon mainostettua Seinäjoen kovaa puolustuspeliä. Joo, eli siinä on joku puolustuslinja, mistä voittaa kyllä oman pelinsä nyt todella niin kuin pakottaa Petruksen hätäiseen ratkaisuun tuossa ja sitten heitto tuonne keskisaumaan, mikä oli kuitenkin tuosta paineesta takahelalta valtavan tarkka hyvä heitto, mutta sitten siellä oli Tuomas Leinonen, oli taas sitten vastaavasti siinä heittolinjalla tulossa laitahyökkäjää vastaan ja löi kovan taklauksen oikein oppisesti oikealla hetkellä siihen pallon irti, eli nyt käydään kyllä erittäin hyvää peliä tällä hetkellä. Kolme laitahyökkäjää vasemmalla puolella, kolmas yritys, matka uusiin 10 jardia, Petrus Penkki käynnistää pelin, jälleen heitetään. Nyt lyhyt heitto sinne Tuomas Kivisaarelle, mutta ei pääse Kivisaarikaan pallon kanssa mihinkään. Ja se näyttää siltä, että tuossa on ikään kuin asetetaan kaksipuolinen tuommoinen screenipeli. Eli tuossa nyt on mahdollisuus mennä tuolle Connorille tuonne niin kuin ikään kuin hyökkäyksen linjan suojaan. Tai sitten se on toisella puolella laitahyökkää, että astuu tuommoiset lyhyet askeet ristiin tuolla, jolloin kun Petrukselle jää ikään kuin tuonne takakorvaan, sitten jää vielä semmoinen tunne, että okei, jos tällä puolella ei ole, niin toisella puolella voisi olla. Ja yleensä varmasti näin onkin, mutta Seinäjoki puolustaa kentän leveyttä hyvin ja pelasi ton pelin nyt pois ja nyt sitten Porvo joutuu luopumaan pallosta ja lentopotku lähtee omalta 30 jaarin viivalta. Katsotaan mihin tämä päätyy. Mikkonen laittaa pallon sinne kentän kulmaukseen. Rissanen venyttää pallon kiinni, mutta loistava peli. Porvo on tuolta lentopotkujoukkueelta. Sinne tulee Jari Savela, joka pistää Rissasen kentän pintaan ja jälleen sieltä läheltä omaa maalia joutuu Krokodaas tuon hyökkäysvuoronsa aloittamaan. Tää alkaa olla tämmönen tunnusmerkki tässä jo ja kyllä nyt on, siis se on siis ton vahvan perushyökkäämisen, joka kuitenkin koko ajan edennyt Porvoolla ja sitten noita erittäin hyviä lentopotkuja ja koko tämän kattauksen kautta niin on Seinäjoki on jatkuvasti ollut hirveän pitkällä kentällä sitä yhtä touchdownia lukuun ottamatta ja se nyt sitten tullaan näkemään tämän ottelun kuluessa, kuinka paljon tämä vaikuttaa siihen, että tämä keskimääräinen aloitusasema. 7-7 tilanteessa ollaan kuvaajat, 8 minuuttia on tätä toista neljännestä jäljellä. David Bateman, amerikkalaispelin rakentaja, antaa pallon Teemu Löllölle. Löllö kiertopelillä tulee ja ottaa sieltä tulee se 3-4 jaardia. Teemu Löllö, viime kauden All-Stars keskushyökkääjä, 173 senttiä, 72 kiloa, mutta vauhtia kyllä piisaa. Teemulla on ennen kaikkea hirveän hyvä tuommoinen pienessä tilassa sivuttaisliikkuminen, minkä hänen niin kuin, fysiikkansa niin kuin luontaisesti hänelle antaa. Hän on erittäin vikkelä jalkana ja muuta, mutta tuonne Porvoilla taas on toi niin sanottu pursuitti, eli noin taka-ajokulmat ja niiden nopeus niin on sen verran hyvä, että tuonne ulkopuolelle on vaikea mitään kovin isoja pelejä tehdä, mutta kannattaahan Seinäjoen toki rummuttaa sekä ulos että sisään, jotta pidetään Porvoon puolustus niin sekä leveänä että syvänä. Nyt kaksi laitahyökkääjä vasemmalla puolella. Sisempänä laitahyökkäjänä toisella puolella John Perigo. Perigolle pallo pistetäänkin siihen keskelleen. Hänet kaadetaan saman tien, mutta jaardit otetaan tuolla täyteen. Joo, nämä on nyt ikään kuin vähän sellaista uutta, mutta ainakin mä en ole nähnyt näitä yhdistelmiä tänä vuonna aikaisemmin. Ja tuo tuntuu toimivan aika hyvin, eli siinä on taas toi hämätään tuota peliä tuohon ihan keskelle. Saadaan ehkä tukimiehet hiukan jäätymään. Tässä oli pien häväys, sääkeen Bateman vikkelillä jaloilla taaksepäin. Lukee koko kenttää. Siellä varsinaisella yhdistelmän puolella ei näyttänyt heti olevan mitään auki, mutta takaa tulee useimmiten tuommoinen poikikuva sitten, joka on tuommoinen sanottu outletti, tai saattaa olla tuossa jo ihan etukäteenkin, että katso puolustaja pois, mene sinne, tyyppinen ratkaisu, mutta hyvin toimii joka tapauksessa. Nyt sitten taas tähän otteluun uusi muodostelma Krokodaalselta, eli Marko Rissanen on aivan tuossa linjan päässä laitahyökkäjänä, hänelle pallo annetaankin tuollaisella laitahyökkäjän kiertopelillä, ja sieltä tulee Rissanen kovaa ja korkealta, mutta ajautuu kuitenkin yli sivurajan noin 5 jaardin etenemisen jälkeen. Ja Seinäjoki on nyt kahdessa viimeisessä hyökkäysvuorossa hienosti avannut tämän hyökkäyspakkaa. Tuo Rissasen tuominen tuohon niin sanotun boksin kulmaan, niin sehän ei ole ihan uusi muodostelma. Tuota kyseistä peliä en ollut aikaisemmin nähnyt, mutta sillä tavalla tarvittaessa saadaan vähän lisää blokkivoimaa tuonne boksiin, eli ikään kuin 3 keskushyökkääjää. Ja se avaa mahdollisuuksia tämmöisiin hämäyspeleihin, mikä juuri nähtiin. Ja kyllä peli toimii nyt tietysti molemmin puolin. Hyvää puolustamista, hyvää hyökkäämistä molemmilta joukkueilta. Krokodaals on omalla 36 jaardin linjallaan, jälleen Rissanen siinä aivan linjan päässä. Nyt tämä optiohyökkäys, Bateman päättää pitää pallon itse ja taitaa niin olla, että hän venyttää nippanappa itsensä tarvittaville jaardeille. Eli Tuomas, kertaatko tuon optiojuoksupelin, jota varmasti molemmilta joukkueilta tullaan tässä muutaman otteeseen pelin edetessä näkemään, mikä siinä on pointti. Joo, eli kysymyksessä on tämmöinen hyökkäyspeli, jota valinta, jossa pelirakentaja käsiin jää sitten tämä loppujen lopuksi tämä lopullinen vaihtoehto. Hän lukee tiettyä pelaajaa. Tässä esimerkiksi hän luki Äyräväistä, eli mikä on tuo niin ulomman tukimiehen 3-4 puolustus, mikä hänen reaktionsa on, meneekö hän keskushyökkääjän perään vai tuleeko hän pelirakentaja kohti, jolloin hän päättää sitten sen, että pitääkö hän pallon vai jatkako itse sen kanssa juoksemista. Vaatii hyvää pelilukua ja kylmiä hermoja pelirakentajalta. Ensimmäinen yritys, pallo annetaan Löllölle, joka taklataan kuitenkin siellä aloituslinjan takana.
siellä Lauttala, Pertti Lauttala, maajoukkueen linjamies, Löllössä kiinni jo aloituslinjan takana, mutta hieman Löllö sieltä Lauttalalta kuitenkin lipeää ja hieman saa tuota tilannetta keskushyökkääjä tässä paikalla. Joo, siinä Pertti voittaa omansa aivan selvästi tuossa, eli hyökkäyslinjamies saa blokkia jatkumaan riittävän pitkään ja selkeän käyttää tuommoisia melko poikkeuksellisen leveitä välejä hyökkäyslinjamiesten välillä aina silloin täällä, eli levittää tuota aloitusaluetta boksia sillä tavoin hiukan leveämmäksi. Ja nyt Pera voitti omansa ja pääsi peliin kiinni ja tuhosi tuon pelin alkutekijöihin. Se nyt Bateman joutuu itse juoksemaan pallon kanssa. Bateman ottaa jalat alleen ja näin hänet tuupataan yli sivurajan. Se on Laadi Jetsin kasvatti Mika Marttila, joka siinä tunkee Batemanin yli sivurajan. Ja samalla nostaa myöskin hieman haloota siinä Seinäjoen sivurajalla. Joo, siinä kyllä ei varmaan ollut mitään tarkoituksellista tossa. Että se vaan Bateman vähän ikävän näköisesti sitten tuossa juoksussa päätteeksi. Niin. No tässä hän näkee, mitä ei ole auki. Hän ottaa sitä valinnan, eli juostaa sitten itse pallon kanssa ja huutelee vielä sitten siinä, niin kuin tämä yleensä pelirakenne tuossa kohti näyttää noita tommosia merkkejä, tarkoitti ne sille sitten jotain tai ei. Ja tässä sitten Porvoon puolustaja tulee liiveille ja hänhän oikeastaan pitää vaan paidasta kiinni ja melkein pyrkii niin kuin estämään kaveria kaatumasta, että ei siinä mitään rumaa ollut. Ja se vaan herätti pientä haluottua seinä jo penkillä, kun nuo pelirakenteet tuppaa olemaan vähän niin kuin tosi pyhiä lehmiä. Eli jossain määrin voidaan verrata ehkä jääkiekon puolella maalivahtien suojelemiseen. Joo, ihan selkeästi. Ja sitten ainahan se älämöllä nousee tuolla sivurajalla hirveän herkästi, kun siellä hermostuksessa katselee jotain peliä. Ja sitten jos jotain tuommoista tapahtuu, niin reaktiot on aika, ne on ymmärrettävästi aika kovia sitten tuossa tilanteessa. Niin tossahan voi loukata itseasiassa, mutta tossahan Porvoon pelaaja tosi nätisti itseasiassa. Yritti vaan estää Batemania kaatumasta pahasti sinne minkä penkkien tai kypärien tai muuten päälle. Eli ei siinä mitään ollut. Ja tuolla juoksulla Bateman ei aivan saa tarvittavia jaardia täyteen. Pääsee yli puolen kentän, mutta tuollaiset parikymmentä senttiä ehkä jää tuolla juoksulla uupumaan. Eli kolmas yritys ja todella vähän matkaa tässä edettävänä. Ja siitä syystä Crocodiles ottaakin tässä aika lisän ja tätä tilannetta. Tärkeää hyökkäysyritystä nyt sitten pohditaan oikein tarkemminkin. Joo, tämähän on kyllä silleen, että se on jännä, että välillä tuo tuommoinen 15-20 jardia ei tunnu olevan yhtään mitään, mutta sitten kun kolmasen kengän mitta on mentävää, niin sitä joutuu ottaa aika lisää, että mitä hitolla se päästään eteenpäin. Ja nämä on hankalia tilanteita, koska tässähän tämän hyökkäysvuoron jatkuminen sitten ratkeaa tältä erää. Bateman lähtee itse juoksemaan ja ottaa sitten jaardit täyteen reippaasti. Ottaa lähes 10 jaardia myöskin tuolla nopealla juoksulla. Ja tuolla ihan keskellä kenttää, niin Porvo ei lähtenyt selvästi ottamaan mitään ihan valtavia riskejä tuon pysäyttämisen suhteen, koska ei se nyt mikään katastrofi ole. Tuossa on kuitenkin matkaa maaliin vielä kuin paljon. Ja Bateman teki ihan pelimiehen liikkeen tuossa, piti itse tuon pallon ja ratsasti tuon sentteri ja lähimpiä linjamiesten blokkeilla. Ja sai vaan yllättävän paljon siitä, mutta otti kuitenkin ne ekat. Eli matka on nyt Porvoon maaliviivalle 43 jaardia ensimmäinen yritys Crocodilesilla. Kaksi laitahyökkääjää oikealla puolella. Perigo sisempänä laitahyökkäjänä vasemmalla, sieltä pistää keskushyökkääjä liikenteeseen. Ja nyt sitten vanha konkari Marko Luoma on tekemässä isoa peliä tuossa. Saa torjuttua tuon Batemanin heiton. Ei saa sitä katkaistua, mutta kuitenkin sen verran saa käsiä väliin, että tuo heitto jää siihen. Tässä tuo tilanne nähdään. Luoma hyvin haistaa tilanteen ja huitaa sen pallon sitten menemään. Joo, hänellä oli tommoinen nopea liike tuolta vasemman puolelta. Niin kuin Markohan on erittäin vikkelä jalkainen ja niin varmasti niin kuin yksi yhtä vastaan yksi liiga hankalimpia pideltäviä. Niin hän ottaa tuollaisen vasemman puolen uintiliikkeen ja vähän niin kuin sit sillä korkealla käsillä sitten jatkoksi siihen, niin pääsee tuppaa tuon pallon ilmaan. Ja eikä se hirveän kaukana ollut, että se päätyy hänen omin käsinsä sen jälkeen, mutta niin kuin tuo oli jo hirmu hyvä suoritus. Ivalo lähetetään sivuttaisliikkeeseen. Kolme syötä vastaanottaa siellä oikealla puolella nyt, mutta kova tälli tulee nyt Batemanille. Ja nyt katsotaan, mikä tässä on tuomio. Se on Juha Havulehto, Porvoon tukimies, joka kolaa Batemanin sieltä nurin, mutta ilmeisesti tuo tilanne sitten tuomitaan epäonnistuneeksi heitoksi, eikä rähmäykseksi. Joo, kyllä varmaan, että siinähän määrittää nyt, että me nähdään se varmaan tässä, että onko käsi liikkeessä ihan selvästi liikkeessä eteenpäin. Eteenpäin. Ja toi tekee, että toi Porvoon 3-4 puolustus on siis siinä mielessä, se on inhottava blokattava, että noita tukimiehiä pystyy lähettämään aika yllättävistä paikoista. Ja Havulehtohan tuli tuolta melko lailla niin kuin myöhään, mutta kuitenkin niin kuin pääsi sitten ihan suoraan Batemania päin naamaan ja tuhosi ton pelin. Nyt vain kaksi linjamiestä kolmannella yrityksellä.
Porvoolla sisällä, se on heittopeli, pieni hämäys siihen ja loppujen lopuksi sieltä Rissanen löytyykin ja Rissanen saa pidettyä pallosta kiinni, vaikka vähän osumaan siinä tuleekin ja näin Crocodiles etenee siihen 28 jaardin linjalle. Tämä on mun mielestä semmoinen niin kuin ihan Butcherin trademarkki juttu nyt sitten ja heidän, niin kuin, heidän hetkittää tänä vuonna niin kuin lanseeraama asia, eli kun Lautala ja Luoma on erittäin kovia pelaajia molemmat, niin ne, jossain tilanteessa Porvoo näyttää luottavan siihen, että pannaan kaksi pelaajaa pelirakentajan perään, että ennen pitkään ne kyllä pääsee häntä ahdistelemaan ja yhdeksän sitten peittämään noita heittoalueita tai miehiä, miehien tuplaamista, varmistajia, mitä nyt onkin, mutta tuo poikittainen kuvio löytyi sieltä hienosti ja Bateman toimitti pallon varmasti perille ja seinä jo hyökkäys etenee nyt aika mukavan näköisesti, paitsi just nyt. Eli kun sanomasta pääsee, niin Bateman siellä tunaroi aika vaarallisen oloisesti pallon kanssa. Se on juoksupeli, mikä siitä on tarkoitus pelata, mutta Bateman pudottaa pallon, saa kuitenkin tilanteen paikattua, mutta takapakkia sitten tulee viitisen jaardia. Joo, siinä on tuli ton pallon käsittelyssä nyt sitten virhettä ja pallo pomppi taaksepäin ja se oli vapaasti kaikkien pelattavissa. Bateman kyllä sitten oli kärppänä itsestä peittämässä siinä ja hyvä niin Seinäjoen kannalta, että vaikka menetettiin siinä 6-7, ehkä 6 jaardiin, niin joka tapauksessa pallo jäi Seinäjoelle, että olisi voinut mennä toisinkin päin. Perikko nyt sisempänä laitahyökkäjänä tuossa vasemmalla, kaksi laitahyökkäjää ja oikealla. Veli-Matti Mäki lähetetään nyt sivuttaas liikkeeseen. Se on kuitenkin juoksupeli. Ivalo, hänellä on hyvin tilaa. Ivalo pudottaa kuitenkin pallon, mutta sieltä löytyy kuitenkin sitten linjamiehistä apua. Jari Ylimäki, hyökkäyksen linjamies, pomppaa pallon päälle ja sitten lentelevät keltaiset liinat kentän pintaan oikein urakalla. No tässä on nyt... Nyt tästä näki selostamus nyt niin hyvin tämän tilanteen, että no, et se oli ikävää, että se meni noin. Et siis määltä tässä tämä on hyvin suunniteltu peli, eli tämä on tämmöinen trappipeli sitten taas toiseen suuntaan, tämmöinen niin sanottu counterpeli, jossa 2-2 linjamiestä ryntää tänne auttamaan tuota juoksupeliä. Hieno eteminen, älyttömän hyvä pallon irti taklaaminen, taitaa olla Kingi, joka sen taklaa irti, ja sitten pääsee Seinäjoen mies sen peittämään sen pallo. Porvoolainen kasautuu siihen kyllä kohtalaisen myöhään. 15 rangaistus, kolmas yritys. Seinäjoelle päin tuo rangaistus kuitenkin menee. Joo, siinä nähtiin nimenomaan se viimeinen. Tätä mä menin just sanoa, että, niin kuin, että ihan turhaan siinä hiiltyi joku Seinäjoella. Joku Porvoolainen hyökkäsi aika myöhään siihen, kasaan vielä kuin Seinäjoella sen päälle. Mutta siinä olisi pitänyt mieli malttaa, koska niin kuin, sehän on ihan selvää, että noista tulee rangaistus. Siihen menee Tönimäen tuupimaan sitten sekä kun peli on ohi. Ja nyt kyllä joutuu ihan typeryydestä maksamaan tuossa nyt Seinäjoella jo kova hinnan. Ja nyt on sitten 3.25 edettävää. Ja tuollaisiin hölmöilyihin ei kyllä olisi varaa. No nyt katsotaan, mitä Seinäjoen hyökkäyksen valmennuskaksikko Vesa ja Jari Jalava tähän tilanteeseen keksii. Kolmas ja reilusti päältä 20 jaardia on uusiin yrityksiin matkaa. Kolme laitahyökkäjää oikealla puolella. Satola ainoana laitahyökkäjänä vasemmalla, mutta ja nyt kuitenkin Porvoo osaa tätä heittoa odottaakin. Ja nyt sitten Batemanilta. Siinä aika lailla vaisun näköinen yritys ja näin sitten tuo Crocodilesin hyökkäysvuoro jää siihen ja Bateman menee sinne jo lentopotku paikoille. Tässä tämä tilanne nähdään aika orhinnäköisesti, siinä pallo jotenkin takertuu Batemanin käteen. Siinä ihan niin kuin siinä heittohetkellä olisi voinut ottaa kontaktia johonkin toiseen pelaajaan, että se lähti tuo heitto ihan hankkana, mutta siis nyt tuossahan Porvoo sotki nätisti pakkaa, eli ei ole enää kaksi käsimaassa linjamiestä ja sitten ylimääräinen pelirakentaja perään ryntävä pelaaja, joka tulee sitten tässä tapauksessa aika yllättävästä paikasta. Ja he saa ajan kolmellakin pelaajalla aika hyvin sen painetta ja pitkä potku, katsotaan miten kauas se menee. Vähän turhan kauas. Se menee maalialueelle, eli takalaiton ja Porvoon hyökkäysvuoro alkaa omalta 20. Eli tuoppi näissä tilanteissahan aina lentopotkaisijan tavoitteena on saada mahdollisimman lähelle maaliviivaa, mutta sivuraista yli tuo potku. Joo, tai sitten pomppimaan maahan siihen maaliviivan lähelle. Tämä nyt oli muutama jaari liian pitkä tämä potku, siis sitä, että se olisi voinut ikinä jäädäkään pomppia tuohon kentälle. Kun tuo pallo on tuon muotoinen, niin sitä ei sitten pomppusuuntaakaan pysty aina etukäteen oikein määrittää. Että saattaa pompata sivulle, saattaa pompata hurjasti eteenpäin tai jopa taaksepäin. Ihan riippuen siitä, mikä kärki edellä se nyt osuu alas. Ja näin olisi takalaiton, eli tuo niin sanottu touchback ja Porvoolla 80 jaari kentä edessä. 3,5 minuuttia jäljellä tätä ensimmäistä puoliaikaa, tilanne 7-7. Pallo annetaan Kingille, Kingi pyörähtää siellä, mutta jälleen keltainen liina kentän pinnassa rangaistuksen merkiksi. Tuolla juoksulla King ottaa jaardit täyteen, se on Kingille ensimmäinen kosketus palloon tässä ottelussa, mutta katsotaan nyt sitten, mikä tuo rangaistus on. Kiinni pitäminen siellä on hyökkäyksessä ja
Totahan jonkun verran on Porvoa tapahtunut. Tästä on tuo hyvä pelisarja, mikä niillä on tässä. Eli siinä annetaan tuommoiseen niin sanottu fly sweepiin, tai sitä usein siksi sanotaan. Eli tuommoiseen niin valmiiksi sivuttaisen liikkeeseen olevalle pelaajalle. Tämä pallo King on huippunopea. Sitten se on vielä tuommoinen jatkumo, että siinä niin sitten vielä kuitenkin tuon pallon antamisen jälkeen vielä hämätään sitä toiselle pelaajalle, jolloin saadaan vähän puolustuksen tätä pursuuttia takaa jo hiukan hidastettua. Mutta yllättävän usein tänä vuonna noin blokkaa kovaa noin Porvoon laitahyökkäitä. Se on tietenkin hyvä asia, mutta sitten yllättävän paljon heille on tullut rangaistuksia näistä kiinnipitämisistä ja tämmöisistä niin kuin pitkin kautta. Ja nyt sitten tässä sitten iso peli vaihtuu iso peliin toisinpäin, eli on ensimmäinen ja 14 jardia edettävä. Tai 15. Petrus Penkki penätyy heittoon ja saa sitten aikamoisen niitin siinä. Siellä on Efe Evaraje asialla tuossa tukimiehen ryntäyksessä ja pistää viime kautisen joukkuetoverinsa Roostersista Petrus Penkin aika lailla nippuun, ja nyt Porvo alkaa olla aika lähellä omaa maaliviivansa. Tämä tilanne nähdään hirmuista kyytiä, Evaraje tulee sieltä ja pistää Penkin nurin. Evaraje sai aika hyvin piilotettua noi aikeensa siinä niin kuin ihan tuohon snappiin asti, ja Petrus sitten niin kuin pelirakentajat tekee, niin lukee vain sitä omaa hommaansa, luottaa siihen, että blokit toimii. Hyökkäyksen linja ei ollut ihan hereillä tuon sisäänmenevän puolustuksen endin ja UK-ryntävän tukimiehen niin kuin blokkaamis kaavioiden kanssa, ja Efe pääsi sieltä ihan vapaasti. Toihan se blitzaavan tukimiehen unelma, että pääsee tuon pelirakentajan tuolla tavalla säkittämään. Takapakki tulikin sitä aika hurjasti, mutta Porvoolle tämä ei ole pitkä matka, eli he pystyvät kääntämään vielä ekoiksi. Samaa hämäystä kuin tuossa äsken nyt käytetään. Tällä kertaa palloa ei anneta Kingille, vaan Connorille, ja Connor tulee sitten sieltä tuollaiset lähes 20 jaardia. Mutta ei kuitenkaan vielä edes tarvittavia uusiin yrityksiin. Joo, ei, mutta kenttähän lyheni ihan olemista. Taas tämä se yritykset lyheni. Ja tämä on ollut aika itse asiassa aika tyypillistä nyt Seinäjoelle, että antaisi Porvoa, että tänä vuonna tuo tapa tehdä tuo asia noin. Että kun he joutuu todella pitkille yrityksille, jonka puolustus automaattisesti rupeaa puolustamaan lähes pelkästään heittoa, on Connori-tasoinen keskushyökkäjä ja sitten nimenomaan nämä tämmöiset viiveellä tapahtuvat pallon antamiset. Puolustuslinja ei pystynyt pitämään omia latuja ja Connorille oikeastoi väylä juosta, ja hän on petollisen nopea. Ja se on nopeammin, mitä hän näyttää. Eli sillä on vaikea taklattava. Hän vielä tuossa vielä mursi ainakin yhden taklauksen ja lyhensi nyt sitä kenttää huomattavasti. Pikkusen nähtiin ehkä väärin tuossa. Näyttäisi siitä, että kolmas ja noin 8 jaardia jäänyt tähän sitten tauluun. Nathan Connor oli Vaahtoliigan runkosarjan paras etenijä. 1236 jaardia. 7,3 jardin keskiarvolla, 21 touchdownia runkosarjassa ja kolme sitten vielä siihen päälle viime viikolla semifinaalissa Roostersia vastaan. Kolmas yritys nyt Porvoon putsersilla, kun tasan 2 minuuttia on jäljellä tätä ottelun toista neljännestä. Ja tämä on aika iso nyt tähän puoliajan loppuun, että miten tämä nyt menee sitten, että vieläkö tämä hyökkäysvuoro jatkuu ja pääseekö Seinäjoki vielä yrittämään. Ja nyt jokainen kolmas yritys on tässä sitten jo aika ratkaiseva tämän loppupuoliajan suhteen. Pallo annetaan jälleen Connorille. Connor pomppii ulos, mutta ei tainnut. Kyllä taitaa loppujen lopuksi kyllä saadakin jaardit täyteen. Joo, se on nyt siellä sivutuomari näyttää jotain paikkaa. Päätuomarilla on joku paikka. Tämä menee tiukalle nyt. Mä luulen, että tämä saattaa mennä mittaukseen. Joo, kyllä. Tässä tämä Connorin juoksu vielä nähdään. Kanadalaiskeskushyökkäjä pomppaa sinne ulkopuolelle. Efe Evaraje tulee miehen nurin vääntämään ja kohta sitten selviää, riittikö tuo Connorin juoksu vai joutuuko Porvoa vielä tähän ensimmäisen puolen loppuun luopumaan pallosta? Joo, siis tiukallehan tämä tässä menee, mutta tuossa ne ketjut sitten tuodaan tonne. Ja nuo ketjuthan on niinku kiinni tuossa, niin kuin nähdään tuon aputuomarin toiminnassa nyt tuossa. Eli ketjut on niinku kiinni tuommoisessa logeessa jaarin viivasta, vaan keskellä ketju on tuommoinen lämiskä, jolla se pystytään sitten siirtämään tuo tarkka ketjun mitta tuonne kentälle mihin tahansa käyttää tuota jaarin viivaan kiinnitettyä täkyä. Ja neljättä yritystä niin näytetään. Kyllä, se ehkä hiukan jää vajaaksi. Ja Porvo ei näytä riskejä ottavan nyt tässä sitten ja lähtee lentopotkaisemaan, ja siihen jää sitten se puolitoista minuuttia about sitten Porvolle tehdä jotain, eikö sen ei ole tehdä jotain tuon pallon kanssa. Eli siinä mielessä tuo mittaus oli varsin tärkeä, koska parikymmentä senttiä lisää tuon Connorin juoksun, niin nyt Porvoon hyökkäysvuoro olisi säilynyt hengissä, mutta nyt sitten Crocodiles pääsee vielä kerran kokeilemaan hyökkäystä tähän toisen neljänneksen loppuun. Minuutti 40 sekuntia on siis aikaa, tilanne on tasan 7-7. Joo, ja sitten jos ajatellaan nyt sitä, että niinku, et Porvo on ihan tuosta vaan muuta mutkitta niinku ton toinen ja 25 tilanteen käänti niinku sit siihen, että 400 tuumia ja vajaaksi kahdella juoksupelillä, se kertoo just siitä, että miten laaja ja vaarallinen heidän hyökkäyksensä on. Mutta siinä kyllä nyt puolustus sitten millin tarkasti voidaan sanoa tässä, eli jätti just tuolle kiusallisen vähän vajaaksi ton hyökkäysvuoro. Aika lisää tässä vietetään, hetken kuluttua seuraa
mitä todennäköisimmin Porvoon lentopotku. Ja sen jälkeen sitten vielä Seinäjoki pääsee hyökkäämään. Marko Rissanen siellä on tuota potkua palauttamassa. Potkaisija Sami Mikkonen siellä takana valmiina. Ja näin lähtee tuo lentopotku. Hieman väärin Rissanen tuon tilanteen arvioi ja nyt sitten porvoolaisittain onnekkaat pomput ja pallot tulee sinne kyllä sellaiselle paikalle, että siitä on paha lähteä hyökkäämään. Eli siis aloituspiste oli 30 jaardin viivalla ja nyt sitten siitä 20 tuohon keskiviivaa ja sitten siihen vielä 46 siihen päälle, eli 66 jaardia netto tuossa puntissa, ihan huikea lentopotku tuohon tilanteeseen. Ja eli tuo Rissasen arviointivirhe tuossa, se muodostuu sitten loppujen lopuksi aika lailla ratkaisevan pahaksi seniokilaisittain. Tuo yhden palauttajan homma on semmoinen, että kenttä on kuitenkin yhden miehen vahdittamaksi aika valtavan kokoinen, ja siinä pitäisi olla kyllä niin kuin ihan todella hyvä pelisilmä, ja niin kuin joka kerta onnistuu sijoittautumaan just oikein, että saatu potkun palautettua. Ja nyt sitten melkein luulee, että loppu tässä kyllä vaan pelataan varmasti pois ennen puoliaikaa. Lähdetään sitten punomaan juonia toiselle, mutta katsotaan. Hei, tuo Porvo lähtee pois ottamaan. Bateman nyt pallon kanssa siellä omalla maalialueella. Pääsee sieltä kuitenkin pois, mutta ei saa mitään sitten isompaa tuosta aikaiseksi. Muutaman jaardin hän ottaa ja juoksee yli sivurojen, mikä on tässä tilanteessa siinä mielessä tärkeää, että kello pysähtyy, kun pallon kantava pelaaja menee yli viivan. Joo, eli ensimmäinen yritys pysäyttää kello ja aikalisä pysäyttää kello ja sivurajasta ylijuoksiminen pysäyttää kello. Ja minuutti 18 ja 90 jaardia, niin siinä kyllä pitää kaiken käydä aika kellon lailla, että pallo saataisiin vielä jonkunlaiselle pistettekoetäisyyksille, esimerkiksi potkumaalietäisyyksille, mutta että Porvo on puolustunut tämä ekapuoli on niin varmasti, että kyllä niin kuin tässä kohti tuota aikaa on melko vähän Seinäjoelle. Edelleenkin vain kaksi puolustuksen linjamiestä Porvolla kentällä, eli tuota heittoa lähdetään nyt vahvasti puolustamaan. Se on juoksupeli, sieltä löllö tulee, mutta ei hänkään pitkälle pääse. Puskee eka yrityksen siihen kuitenkin nyt sitten tuohon 16 jaarin viivalle. Aika on reilun minuutin verran, eli tuo 5-6 jaardin eteneminen ei tässä välttämättä aivan suunnattomasti ilahduta. Samalla siellä on myöskin porvolaispelaaja loukkaantuneena kentän pinnassa. Eli tuomari ottaa oman aikalisän ja peli pistetään poikki. Mutta joka tapauksessa olla Batemanin ja löllön juoksuilla Crocodile saa ehkä hieman enemmän tilaa tuossa luottua itselleen. Ja nyt sitten heittopelikin on vähän turvallisempaa kuin pelirakentaja. Ei tarvitse peruttaa omaa maalia pelkäämään tuonne maalialueelle. Joo, ja sitten se kenttähän jännästi aukeaa sitten jollain tavalla. Niin kuin, että tuossa on nyt kuitenkin kokeneet valmentajat ja kokeneet joukkueet tuolla kentällä. Ja varmasti tämä matematiikka on kaikille hyvin tuttu tuossa, mutta niin kuin, että nyt tuosta hiukan eteenpäin, niin sitten me nähdään kyllä tuosta avoimen kentän peliä, jos kello on siellä, nähdään sitä hetken aikaa. Niin nyt se on tuommoista ikävää loukkaantumisasiaa. Se Virkasen Terako siinä on hiukan loukannut itse tuossa tilanteessa. Näin ollen sitten joutuu jättämään kentän nyt ainakin yhden pelin, yhden yrityksen ajaksi. Ja näyttäisi siltä, että Tero on ihan kunnossa ja matsi pääsee jatkumaan. Joukkueen takamies Tero Virtanen joutuu kuitenkin tässä sivurajalla. Nyt katsotaan sitten, lähteekö Bateman heti rokottamaan, kun sieltä yksi aloittava pelaaja puuttuu. Edelleenkin tällä kahden linjamiehen puolustusmuodostelmalla Porvo jatkaa. Savela ja King ovat siellä takimaiset puolustajat. 58 sekuntia on jäljellä ja kello käy. Edelleenkin Bateman siellä käskyjän antaa, käynnistää sitten pelin. Löllö tulee pallon kanssa, pyörähtää, ottaa siitä 5 jaardia, mutta kuten jo todettua, niin näillä etenemisillä aika loppuu kyllä aika lailla käsiin. Kyllä tämä näyttää ihan tietoiselta valinnalta, että ei lähdetä ottamaan riskejä siitä, että Porvoon hyökkäys tulisi vielä kentälle tämän puolen aikana ja ikään kuin ollaan jo puolittain toinen aika pukuhuoneessa tässä ehkä, mutta nyt sitten jos se iso ratkaisu on tullakseen, niin se tulee nyt tällä seuraavalla yrityksellä. Kaksi keskushyökkääjää edelleenkin Crocodilesilla kentällä. Vajat parikymmentä sekuntia tätä neljännestä jäljellä. Ja näin juoksupelillä tässä kaikessa rauhassa aikaa kulutellaan. Ja vielä sieltä kuitenkin
rangaistuskin tähän väliin tuomitaan. 7 sekuntia jää tätä toista neljännestä jäljelle. 7-7 on tilanne. Tuomas, miltä tämä ensimmäinen puoliaika on näyttänyt? No kyllä tämä on mennyt siinä mielessä jo käsikirjoituksen mukaan, että toi on harvinaista, että Porvo on hyökkäys jää 7 pisteeseen. Harvinaista, että Porvo on hyökkäys jää 7 pisteeseen ensimmäisellä puolella. Ja tossa siis nyt henkilökohtainen virhe, eli palloa viedään sitten reippaasti eteenpäin. Nyt ollaan 7 sekuntia, ehkä niin kuin tyyliin 1 tai 2 yritystä jäljellä. Nyt voi olla, että se ei yrittää jotain isoa tässä vielä, mutta se me nähdään hetken päästä. Ei, siis vielä annetaan kellon käydä loppuun ja näin on tää puoli, joka on valmis. Näin on. Päätuomari Kalle Kivimaa nostaa pallon päänsä yläpuolelle sen merkiksi, että ensimmäinen puolisko on pelattu. Lukemissa 7-7 siis ollaan. Mitkä ovat, Tuomas, ne asiat, mihin tämä ottelu sitten toisella puolella ratkeaa? No, tosi just niin kuin äsken ehti sanomaan sen, että se on harvinaista, Porvo on 7 pisteessä puolella. Ja sitten taas vastaavasti niin, että Seinäjoelta 7-7 on varmaan se, mitä nyt on 0-0 käytännössä. Eli tasapisteestä lähdetään toiselle puolijalle ja nyt sitten yksikin pistekierro riittää voittoon. Täällä on varmaan niin kuin molempien joukkoiden kannalta ihan niin kuin positiivisessa tilanteessa ja pystytään sitten niin kuin lähtemään puhtaat pöydät rakentamaan toista puoliaikaa. Ja todennäköisesti tullaan näkemään ihan yhtä hyvää jenkkifudista kuin tähänkin asti. Tämä on erittäin hyvä ottelu tähän puoliaikaan mennessä. Ottelussa mukana Matkapojat.
Mussukka. Niin. Sovitaanko niin, että sinä hoidat tämän ruokapuolen, niin minä järjestän meille kulttuuria ja viihdettä joka illaksi. Tilaa nyt Velho kotiin 22 Huippu TV-kanavaa. Viihdettä, kulttuuria ja maailman tapahtumia. Avaus ja ensimmäinen kuukausi 0 €. Tässä olisi sovituskoppi. Kiitos. Halti Body. Veren ja tuulen pitävät hengittävät Drymax ulkoiluasusteet aktiiviseen liikuntaan nyt vain 99. Top Sport. Illaksi kotiin. Finnair. Avaa ovi Disneyn maailmaan. Disney Channel tarjoaa parasta viihdettä koko perheelle. Menestyselokuvista rakkaimpiin Disney-sarjoihin joka päivä aamu 7-11. Se ei esitä mainoksia eikä väkivaltaa, vaan on täynnä laatuviihdettä. Seikkaile Mickeyn, Stitchin, Nallepuhin sekä muiden tuttujen ja uusien suosikkien kanssa. Hyppää mukaan koko perheen seikkailuun. Tilaa Disney Channel DNA TV jälleen myyjältäsi. Tested and proven on the Formula racetracks. Ultra high performance tires for your road. Formula technology. Kaikki Kumho jälleenmyyjät. Skason.fi. Maailman kotiovellesi Tomatkapojat, ykkösluokka pelirakentaja. Suomi hakee revanssia EM-kisojen semifinaalitappiosta. Katso lauantaina 24. syyskuuta Jenkkifutiksen Suomi-Ruotsi-maaottelu suorana Urheilukanavalta. Eikä maksa mitään. Urheilukanava. Rakkaudesta urheiluun. Ottelussa mukana Matkapojat. No niin, täällä ollaan kentän laidalla Suomen amerikkalaisen jalkapalloliiton puheenjohtajan Roope Norosen kanssa. Roope, miltä peli on näyttänyt? Peli on ollut erittäin viihdyttävää ja uusi stadioni tuo lisää viihtyvyyttä katsojille ja katsojat näyttää viihtyvää erittäin hyvin. Niin, ensimmäistä kertaa tosiaankin vaahtorimallia pelataan täällä Finnair stadionilla. Mikä tämän päätöksen takana oli, että peli siirretään tutulta pelipaikalta Velodromilta tänne? Tarkoituksena viedä laji eteenpäin ja selkeästi parempi fasiliteetti nimenomaan katsojien viihtyvyyden kannalta. Samoin kaikki tekniset toteutukset on helpompi, joten on luonnollista, että kun kasvatetaan lajia ja kehitetään, niin siirrytään isompiin ja parempiin tiloihin. Loppuottelussa vastakkain ovat Seinäjoen Crocodiles ja Porvoon Butchers. Peli pelataan Helsingissä. Varmasti muutama katse on saattanut tätä järjestelyä hieman ihmetellä. Siitä on ollut puhetta vuosien varrella enemmänkin. Itse asiassa tänä vuonna aika vähän, koska vuotuinen finaalimme on haettavissa järjestettäväksi, mutta hakuaika menee umpeen joulukuun loppuun mennessä ja kun hakemuksia ei tule, niin silloin pystytään Helsingissä. Vielä loppuun Roope Nornen veikkaus, kuinka finaalissa käy. Tilanne on kutkuttavasti 7-7. Voittajajoukkueelle jaetaan kultaiset mitallit. Kiitoksia Roope Noronen ja tästä lähdemme selostamaan odottelemaan ottelun toisen puolen käynnistymistä. Mm-hmm.
Sivussa mukana Matkapojat. Pääse pelaamaan V4:sta. Voit voittaa yli 100 000 euroa. Tässä olisi sovituskoppi. Kiitos. Miltä se tuntuu? Malta tää. Halti Body. Veren ja tuulen pitävät hengittävät Drymax ulkoiluasusteet aktiiviseen liikuntaan nyt vain 99. Top Sport. Tested and proven on the Formula racetracks. Ultra high performance tires for your road. Formula Technology. Kaikki Kumho jälleenmyyjät. Skason.fi. Maailman kotiovellesi Tuomatkapojat, ykkösluokka pelirakentaja. Suomi haki revanssia EM-kisojen semifinaalitappiosta. Katso lauantaina 24. syyskuuta Jenkkifutiksen Suomi-Ruotsi-maaottelu suorana Urheilukanavalta. Eikä maksa mitään. Urheilukanava. Rakkaudesta urheiluun. Ottelussa mukana Matkapojat. Seitsemän tilanteessa ollaan siis vaahteremaljana. Puoliajalla vilkaistaan vielä hetki ensimmäisen puoliskon parhaita paloja ja sitten ottelun kolmannen neljänneksen pari. Thank you.
Eli täällä myöskin cheerleader-kilpailu käyty tässä ennen finaalin alkuun ja tässä voittajajoukkueen esitys. Kyseessä on Golden Spiritin cheerleader-ryhmä, joka tämän siis ennen ottelun alkua käydyn kilpailun voitti ja tässä tuo esitys vielä kertaalleen. Vilkaistaan Tuomaksen kanssa hieman näitä tilastoja ottelun ensimmäiseltä puoliskolta. Ja kuten tulosta on kertoa, aika tasasta on ollut ja aika samaa kieltä puhuvat myöskin nämä tilastopaperit. Joo, jos lähdetään purkamaan jotain ensin siitä, että kuinka paljon kummankin joukkueen hyökkäys kokonaisuutena edennyt, niin se on 11 jaardin erolla. Eli niin Crocodiles on onnistunut etenemään 160 jaardia ja Porvoo 149 jaardia. Porvo on tosin edennyt peleillään keskimäärin enemmän, eli keskimäärin 6,2 jaardia per yritys, siinä missä Seinäjoen vastaava numero 4,8. Ja Seinäjoen hyökkäys on ollut enemmän kentällä kuin Porvoon, eli Seinäjoella 33 hyökkäysyritystä, Porvoolla 24. Heittojakauma on Seinäjoella erittäin tasaan, 81 juosten, 79 heittäen. Porvoolla taas hiukan taas heittopainotteisempaa, eli 101 jaardia heittää, 48 juosten. Ja kaiken kaikkiaan niin täällä pistää silmään ehkä mulle eniten se, että toiseksi tuo kolmansien yritysten, niin kun se, että miten on saatu kolmansia yrityksiä käännettyä uudeksi ensimmäiseksi, niin se on molemmilla joukkoilla kohtuullisen matala. Seinäjoella on ollut 7 kolmannen yrityksen tilannetta, joista 3 on saatu käännettyä ekaksi yritykseksi, ja Porvoo on ollut tässä vastaavassa tilanteessa 5 ja onnistunut ottamaan niistä ensimmäisen yrityksen vain kerran, mikä on ehkä heidän hyökkäykselleen poikkeuksellisen matala numero. Jos pelinrakentajia verrataan, Bateman 12 yritystä, niistä vain 5 perille, Petrus Penkki 14 yritystä, 8 perille, mutta toisaalta siellä on sitten myöskin tuo yksi aika pahaksi muodostunut syötön katko Penkillä, toisaalta kyllä sitten yksi touchdownkin Ville Kurviselle. Joo, siis kyllä niin kuin, tässä tavallaan niin väritöntä on ollut tuo Batemanille tuo homma, niin sillä niin kuin, että se ei ole hirveästi auennut, mutta hän ei ole myöskään tehnyt isoja virheitä ja hän ei ole päässyt tuolla aloitusien takana kiinni. Ja niin sitten taas vastaavasti Petruksen tilaiset on, heittoprosentti on korkea, tuo Interi on hänelle tänä vuonna harvinaisuus, hakee ystävää kauden tilastoista ja sitten kuitenkin yksi heitetty touchdowni. Ja 2 kertaa Petrus on saatu kiittua autosinjan takana, mutta niistä ainakin toinen oli häneltä aivan niin kuin selkeä valinta siinä tilanteessa. Eli niin voisi sanoa näin, että kummankaan hyökkäys ei ole lähtenyt aukeamaan, ja se ehkä on niin kuin enemmän mun mielestä yllätys siinä, että Porvo on saanut hyökkäystä tuon enempää auki. Se, että Seinäjoella tulee olemaan tuollaista tasaista rymistelyä tuo homma, niin oli minusta etukäteen jo aika selvää. Puolustuksen puolelta katsotaan taklaustilastoja. Sebastian Carbin 4 taklausta, Willie King 3, kuten myöskin Mika Marttila Porvo Butchersista. Seinäjoen Crocodilesin parhaat taklaajat ovat olleet 4 taklausta kumpikin keränneet, Tuomas Leinonen sekä Efe Evaraje. Kun pikkuhiljaa kaikki alkaa olla valmista toiseen puoliaikaan, vielä viimeiset hengennostatukset ennen aloituspotkua. 7-7 tilanteessa lähdetään siis tähän siinä mielessä historialliseen Vaahteramalle otteluun, että ensimmäistä kertaa molemmat finalistit tulevat pääkaupunkiseudun ulkopuolelta, kun siinä Petrus Penkki, 4-kertainen Suomen mestari, joka pelaa ensimmäistä kauttaan Porvoon Butchersin mustassa peliasussa. Ja kun Porvo potkaisi tuon aloituspotkun ensimmäisellä puoliajalla, niin nyt se homma lankeaa Seinäjoelle, eli Porvo tästä ensimmäisen hyökkäysvuoron saa tähän toisen puoliajan alkuun.
Näillä on usein tosi iso merkitys ottelun kulkuun, tällaisissa otteluissa nämä toisen puolia ja ensimmäisillä hyökkäysvuoroilla. Ensinnäkin siinä nähdään se, että miten valmennukset molemmilla joukkueilla on pystynyt reagoimaan noihin asioihin, mitä ensimmäisellä puolella kentällä on nähty. Nyt on ollut reilu vartti tuolla pukuhuoneessa aikaa käydä läpi, korjata virheitä, ehkä kaivella taskuista niitä asioita, mitä on säästetty tänne kauden loppuun asti. Ja nämä usein on ollut siis nämä toisen puoliskon ekat hyökkäysvuorot, niin aikaisesti kuvaavia siitä, miten tämä homma lähtee siitä vähän eteenpäin menemään ja nähdään, miten nyt käy. Notri potkaisee tuon aloituspotkun sinne kulmaan, Piminäinen antaa pallon pomppia ja hyvin tekeekin, nimittäin pallo pomppii juuri ja juuri yli sivuoreen. No eipäs pomppikkaan, vaan niin se tuomitaan, että tuohon maali tolppaan tai tuohon pienen pylvään se pallo osuu, niin se tuomitaan takalaittomaksi. Siinä mielessään tilanne on tärkeä, että jos pallo olisi mennyt sivurajasta yli, se olisi ollut rangaistava teko. Joo, ja toi oli kyllä nyt taas sitten kaikkea sitä aina näkee niin kuin uutta tossa, että äkkiseltään sitä tos voinut väittää, että sehän meni kentän puolta ulos, mutta ilmeisesti tuo lasketaan toi tolppa, mikä tuossa on, ja kyllä nuo miehet nuo säännöt osaa, että miten tämä pitää tulkita, eikä sen epäkeskustelu edes synny, että näin, ja homma lähti käyntiin tuo takalaiton, eli tulkittiin maalialueen päätyneeksi potkuksi, ja näin ollen sitten Porvoolla ensimmäinen yritys, ja tämä muodosta tämä nähdään tässä ottelussa ensimmäisen kerran, eli tuommoinen tiukka kolmen laiton hyökkäin setti, ja katsotaan, mistä lähdetään liikkeelle. Connor aina keskushyökkäinen nopea heitto sinne oikealla laitaan Kurviselle, mutta ei löydä Kurvinen tilaa, no pääsee pyristelemään sieltä muutaman jaardin loppujen lopuksi, mutta ei onnistu tuossa ahtaassa paikassa Kurvinen nopeutta aina hyväksi käyttämään, saa siitä vain muutaman jaardin. Joo, siinähän Petrus antoi käsisignaalia ennen kuin peli lähti käyntiin, eli hän katsoi sitten, että okei, että tämä on paras vaihtoehto meille juosta tuo nopea ulman laitahyökkäin screen-tyyppinen peli, eli blokataan miestä sitä edestä ja pallo nopeasti Kurviselle, joka on pelottava vikkaa tuolla ulkona ja voisi tehdä huikeita pelejä noista seniokaisista, pääsi blokeistaan irti ja pääsi taklaamaan toinen ja seitsemän ja tiukossa merkeissä mennään taas eteenpäin. Nyt kolme laitahyökkäjää vasemmalle puolelle. Toinen yritys matkaa uusiin 7 yardia. Penkki perääntyy heittoon. Nyt on aika ja pitkää heittoa nyt haetaan. King venyttää hyvin sinne pallon alle ja tulee yli 50 yardin linjan tuon kiinniota myötä. Joo, siinä oli kyllä nämä, siis toi oli tuo kolmen laita hyökkää yhdistelmä, josta sitten aukeaa yksi hyvään kulmaan, yksi sitten tuohon, näissä on muutama eri variaatio, mutta että tuossa King oli periaatteessa peetty sekä päältä että alta, mutta kaveri on nopea ja hirveän varma kätinen, hän pystyi tiputtamaan sitten Katilaan, ja olisiko ollut Leinonen sitten toinen puolustaja, ja pystyi tiputtamaan sitten loppuun viimeisellä 5 metrillä kyydistä, Petrukselta millin tarkka heitto, pienen paineen alta, ja sitten sinne takataskuun tuonne Kingille varmat kädet, hyvä kiinniotto, ja kahden puolustajan edestä ja välistä ikään kuin, hyökkäysvuoro etenee erittäin näyttävästi. 76 kopillaan King oli kiinnitetty tilaston kakkonen. Oli koko Vahteraliigan runkosarjan toiseksi paras pistemies 19 touchdownillaan. Nyt pallo annetaan sitten tuon tilaston ykkösnimelle Nathan Connorille. Connor ottaa siitä varmat 5 jaardia. Joo, siinä pääsee kyllä se, että Butchers pääsee juoksemaan tuohon niin 60 miehen laatikkoon ihan hienosti ensimmäisen yrityksen tuon 5 jardia. Matematiikkaa tässä on yrittänyt vähän seurailla, että miten Seinäjoki joutuu lompia tukimiehiä ja siirtää, että kuinka monta miestä tuonne boksiin jäädään, kun se tietää, että Petrus kyllä laskee ne tarkkaan ja käyttää tilanteet hyväksi. Tuo vaikutti ihan kutsuttua peliltä ja hienosti eteni ja toinen ja 5 ja mitä tahansa voi tulla seuraavalla. Sama tuttua 4 laitahyökkäin muodostelmaa tässä Putsers käyttää. Jardia on matkaa. Maalialueelle nopea heitto jälleen sinne Kurviselle, se jää hieman matalaksi. Kurvinen kuitenkin kaapii pallon sieltä syliinsä ja tulee myöskin ne jaardit täyteen. Tuo näppärä homma tuo, mitä Butchers tekee noissa kolmen laitahyökkäjän tiukossa muodostelmissa. Peli saadaan ikään kuin eristettyä. Petrus toimittaa pallon kuitenkin 100% varmasti sinne kiinni otettavaksi. Kurvinen lähes kiinni, hänellä on 2 blokkaa siinä edessä. Piminäinen King pääsee sinne suoraan ulompiin kulmapuolustajan safetyin kiinni. Katila joutuu juoksemaan sisäkujaa pitkin sit sinne Kurvisen takatasku ja Kurvinen vahvana atleettina venyttää sen ensimmäisen yrityksen. Ja Porvoon hyökkäys etenee erittäin hyvän näkyvistä. Petrus Penkki näyttää siellä käsimerkkeillä jonkunnäköisiä muutoksia kutsuttuun peliin. Sama tuttu heittopeli, mutta nyt sitten taitaa olla King, joka ei ihan samalla aaltopituudella Penkin kanssa tuossa ollut. Seinäjoki syöttää tuollaista lukkia, että joo, että antaa tulla maan sitä screeniä. Ja nyt tossa sitten niin myös ulopitukimies on tässä aika vaarallisen näköisesti ja heitto linjalle. Ja
Ja siinä pystyy kyllä silloin, kun Petrusta tarpeeksi paljon on tutkinut nauhoilta ja näin, niin pystyy kyllä hiukan ennakoimaan noita pelejä ja tuolla kehokielellä hän kyllä hiukan viestii, mihin pallo on menossa, mutta että se on täältä helpommin nähdä kuin tuolta kentältä ja kyllä puolustaminen on nyt todella ahdasta tällä hetkellä. Toinen yritysmatka uusi 10 jaardia. Matkaa Seinäjoen maalialueelle on 37 jaardia. Nyt pallo annetaan Kingille. Hänellä on nyt tilaa sieltä Kurviselta blokki. Ja King tulee vahvasti. Tulee 12 jaardia ja nyt matkaa maalialueelle on enää vajaat 25 jaardia. Hyvä pelivalinta tuohon tilanteeseen. Ja taas on tiukka kolmen laita hyökkäjän muodostelma. Ja syötään juoksupeliä ja tästä tämä reverse. King lähtee suoraan tänne niin kuin reverse. Rivers-suuntaan, eli tuohon niin ikään kuin pelipallon alkuperäistä suuntaa vasten ja pääsee sitten kulman ympäri ihan niin kuin ilmaiseksi ja etenee sitten hirmu hyvin. Ja siellä on vielä Lautalan Pasikin sitten linjamies blokkaamassa puolustaja pois tieltä. Ja tuossa kun tuli sanottua, että tämä on suuntaa antava, ehkä tämä kolmannen neljänneksi ensimmäinen hyökkäysvuoro, niin tämä kyllä näyttää Porvon kannalta erittäin hyvältä. Tämä on ollut todella vahvaa hyökkäämistä nyt ja Seinäjoki on ollut melko lailla hädässä vuorolla. Ja nyt nopea heitto, se jää kuitenkin sinne linjamiehen käsiin. Rolandeen on tuo puolustuksen ulompi linjamies, joka saa siihen kätensä väliin. Ja näin Porvoille koittaa sitten toinen ja 10 tilanne. Joo, tässä Petrus kääntyy ja on menossa tämmöiseen lyhyen koukkuvioon tuonne ulos. Ja Reo tulee sinne sitten omaan heittoryntäästään tuolla hyökkäisen täkkeliä, eli ulompaa linjamiestä vastaan. Ja haistaa sitten tänne, tämmöistä se on tulossa. Ja siinä kyllä joutuu heittämään sen vähän niin kuin lentopallomailan tuohon eteen. Että osuu sitten tuohon tai menee mihin menee, mutta tällä kertaa osuu sitten hyökkää tuohon puolustuslinjamiehen käsiin. Toinen yritys Porvoon Butchersilla. Penkki perääntyy heittoon. Nyt on hyvin aikaa. Sieltä Kingia haetaan, mutta King pudottaa pallon ja vaatii siitä myöskin rangaistusta. Tuo sääntöhän menee niin, että kun pallo on ilmassa, niin puolustava pelaaja ei saa hyökkääjän ottaa kontaktia. Katsotaan nyt, miten tämä tilanne menee. Tarkka heitto penki, että King ei kuitenkaan saa palloa pidettyä hallussa. Esa Katilalta hieno peliluku tuossa. Petrus peruuttaa tuollaisen syvään tiputuksen tuonne taakse. Lukee koko kenttää, ei paljasta aikeita. Näkee Kingin tuonne keskisaumaan kääntymään tuonne sisälle. Katila on siellä väijyssä ja ihan minun nähdäkseni tämän kuvaan ja tuolta kentän nähdäkseni perusteella niin ihan oikealla hetkellä oli siinä ja iski sen verran, että Kingin kiinniotto ei onnistunut ja sai näin ollen Porvoon taas 30 tilanteeseen. Nyt kolme laita hyökkääjää tässä vasemmalla puolella. King lähtee sivuttaisi liikkeeseen. Se on heittopeli ja Kingille pallo nyt pelataankin siinä hieman yllättäen. Ja King tulee tuollaiset viitisen jardia. Ei kuitenkaan saa jardia tuolla täytteen. Matkaa maalialueelle on 20 jardia. Ja nyt katsotaan sitten, mikä on valmennusjohdon luotto Sami Mikkosen potkaisijan kykyihin. Tässä tämä peli vielä nähdään. Joo, tuo on tämmöinen shovel-pass-peli. Että oli kans nyt sellaista, niin kuin mitä mä nyt ainakaan heti muista nähneeni aikaisemmin tänä vuonna. Eli yhden laitohyökkäin sivuttaista liikettä on käytetty lukuisia kertoja, mutta tuo peli, missä tullaan takaisin lyhyellä eteenpäin syötellä. Nyt tää on jäänyt nähdä. Mikkonen on hyvä potkaisija. Sillä lailla, että niin varmaan suunta on aina yleensä hyvä, mutta hän potkaisee kohtuullisen hiljaa ja matalia potkuja. Nyt sen ei ole olisi mahdollisuus tämän verran kaukana päästä tuohon potkulinjalle ja saada siihen vähän niin kuin blokkia eteen. Yhden potkunen Mikkonen on tässä missannut ja missaa nyt myöskin toisen. Se olisi ollut tuollainen 36 jaardin potkumaali, mutta se ei onnistu ja tilanne säilyy 7-7. Ja taas oltiin siinä, niin kuin siinä kolmannen yrityksen jutussa niin kuin sillä lailla, että Seinäjoki puolustaa aika maltilla ja heillä itseluottamus ei horju. Ja kenttä lyhenee tuolla, kun päästään lähelle maalia, takamiehet aktivoituu enemmän tuohon lyhyillekin alueelle ja se niin kuin isojen siivujen eteneminen kerralla niin kuin tulee vaikeammaksi ja Seinäjoen puolustus on kyllä hienosti monta kertaa osoittanut, minkä takia heidät on rankattu ykköstä, minkä takia he tilastojen valossa on ykköspuolustus liigassa ja nyt heidän hyökkäyksensä nosti kentällä ja itse asiassa 20 jaardin viivalla. Lyhyt heitto sinne Rissaselle ja lippu lentää ja ihan syystäkin. Siellä on Santtu Äyräväinen, Utsesin tukimies, Rissasen kasvosuojuksessa kiinni ja se on ilmeisesti 15 jaardin rangaistus. Tässä on tuomaristolla on vaihtoehtona antaa joko kyllä se on 15 tai 15. Puolustava joukkue, 15 rangaistus, automaattinen ensimmäinen yritys. Tässä me nähdään, tämä on Seinäjoen versio tästä screenistä ja kyllä nyt tuo on paha. Siinä Santtu ei varmasti tuota tarkoita tuossa tilanteessa, saa vaan ottaa kiinni mistä ikinä saa. Ja toihan on suoraan sanottuna ihan hengenvaarallista, mutta että varmasti oli vahinko tuossa tilanteessa, mutta että se, että se on kova rangaistus, niin se ehkä pistää puolustajan miettimään tuota käsien käyttöä. Ja se onkin kerralla 15 jardia eteenpäin ja vähän avoimalle kentälle.
Bateman pieni hämäys. Ja nyt on Batemanilla aikaa katsoa ja korkealla kaarella pallo pistetään sinne kohti Jukka Sattolaa, mutta loistavasti tilanteen pelaa Tuomas Marttila, mutta niin vain, että tuosta nyt löydetään sitten se syötön vastaanoton häirintä. Kyllä siellä Marttila taisi olla hieman rivelissä kiinni ennen kuin Sattola pallo on koski. No tässä on aina tämä, että Seinäjoki asettaa noin lähes aina noin heittonsa sillä tavoin, että siinä on jonkinlainen juoksuhämäys. Batemanilla riittää kättä, siis heitto on pitkä ja kohtuullisen tarkka. Tässä me nähdään, siis pallo on vapaasti molempia tavoiteltavissa, mutta Marttilan kädet sulkeutuu tuohon Satolan rintakehän ympärillä ennen aikojaan. Hän ei myöskään tuossa tilanteessa pyrkinyt pelaamaan palloa, vaan nimenomaan sitten ennen aikojaan sulkemaan Satolaa pois pelistä. Automaattinen ensimmäinen yritys. Nyt kahdella 15 jaarin rangaistuksella on edetty jo puoleen kenttään. Ja käyhän se hyökkääminen näinkin, mutta nyt siinä on Porvoon pelaajat syyllistynyt 2 kertaa peräkkäin isoihin virheisiin. Eli 15 jaardia. Crocodiles tulee tuolla rangaistuksella eteenpäin. Ensimmäinen yritys matkaa uusiin 10 jaardia. Bateman antaa pallon Ivalolle. Ivalo tulee vahvasti siihen linjaan ja saakin puskettua tuota porvoolaispuolustusta hieman taaksepäin. Tuollaiset 3-4 jaardia tuolla juoksulla edetään. Jos ajatellaan, että koko runkosarjan Crocodilesin hyökkäyksen pelivalinnat tulevat 2/3 juoksua, 1/3 heittoa, niin nyt hieman heittoa on käytetty tässä enemmän kuin mitä koko runkosarjan aikana. No se on tavallaan minun mielestä aika luonnollista, että tuo heittopeli kehittyy kauden loppua kohti ja sen niin kuin prosentuaalinen osuus pelivalinnoista niin kuin tämmöisessä mestaruusotteluissa nousee. Ja niin se on varmasti se, mitä Crocodiles on katsonut, että heidän on pakko pystyä tekemään uskottavasti. Eli uskottavasti heittää, pitää nuo takamiehet tuolla syvällä, jotta ei pystytä puolustamaan sitä juoksua pelkästään. Eli muutenhan oikeastaan voidaan katsoa tuota niin kuin takamiesten Kingin ja sitten Savelan tai jos siellä on Virtanen, niin heidän sijoittamista tuolla kentällä. Ja näin ollen he ei voi tulla tuohon koko ajan tuohon eteen puolustamaan sitä juoksua, vaan heiton kanssakin oltava varuilla. Ja näin se juoksuttaa heittopelin uskottavuuden ylläpitäminen myös auttaa sitä juoksupelaamista. Nyt tuli virhe sitten, oliko siinä väärä aloitus vai pelin viivyttäminen Seinäjoella vielä 5 jardia taaksepäin, toinen ja 12 tilanne. Eli omalle kenttäpuoliskolleen Crocodiles joutunut peräytymään tuon 5 jardin rangaistuksen myötä. Nyt tällainen heittopainotteinen muodostelma, 4 laitahyökkääjää kentällä ja heittopeli se onkin. Bateman hakee jälleen pitkää heittoa, siellä on jälleen laitahyökkääjä auki, mutta ei saa Sattola nyt palloa kiinni. Vanha konkari antaa pallon lipsua sieltä käsiensä välistä. Ja antaa myöskin vähän palautetta sitten johonkin suuntaan. Siinä aika aggressiivisesti lähdetään touchdownia hakemaan. Siinä oli varmaan Bateman nyt se tilanne. Tuolla 3 laitahyökkääjän systeemillä, mitä Seinäjoki yllättäen, ehkä hiukan yllättäen käyttää tässä, he saa aikaan sen, että Porvoon puolustuksen takamiehet joutuu 1-1 vastaan tilanteisiin. Ja näitä tilanteita Satola on kyllä kovalla prosentilla vuosien mittaan voittanut. Tuo pallo nyt vaan ei jää käsiin. Se on ehkä hiukan tuommoinen ylhäältä korkea tuleva pallo, on aika hankala kiinni otettava. Batemanilla oli kyllä toinenkin laitahyökkäys ja 3 yhdistelmän puolella täysin vapaana tuossa keskellä. Hän päätti mennä koko rahaa tuonne syvälle ja miksei meniskin tuossa tilanteessa. Tuohan olisi voinut hyvin olla maali. Siinä Porvo oli ehkä hiukan vähän onnekaskin, mutta joka tapauksessa tuo pallo olisi pitänyt pystyä ottaa kiinni ja Porvoolla kävi hiukan säkään. Ja tällä kertaa siellä kulmapuolustaja Tuomas Marttila oli selvästi tilanteesta jäljessä. Joo, Satola on tuommoinen niin kuin jo vanhemman puolinen pelaaja, mutta edelleen löytyy vauhtia päästä noihin irtiottoihin yksiltä vastaan tilanteessa. Hän on ennen kaikkea hän on iso ja aika röyhkeä ja usein on ollut aika varmakätinen noissa syvissä palloissa. Nyt tällä kertaa pääsi tippumaan ja pienestä nämä on näköjään kiinni nämä hommat. Ja mahdollisesti pallo ehkä tuli vähän tuolta jostain valojen suunnalta ja sekin hieman sitten saattoi tuossa tuolta arviointia hieman haitata. 3. yritys, 12 jaardia uusiin matkaa Seinäjoen Crocodilesilla. Huipputasaisessa Vaahteremallin ottelussa 6.40 on jäljellä tätä ottelun 3/4. Tämähän on koko lailla vaihtoehdoton tilanne nyt sitten 3.12 ja Seinäjoki levittäytyy suoraan 3-4 laitahyökkääjää ja Porvoo asettelee puolustustaan siihen nähden ja taas on vaan pelkästään Lautala ja Luoma tuolla pahanteossa keskellä. Nyt sitten tiukkaan paikkaan saa Bateman tuon heiton porakkoon. Hyvä heitto. Erittäin kova, hyvä, tarkka heitto tuohon laitahyökkäin. Onko se Roosblumin rinta on suoraan ja aika tarkasti mitattu vielä. Ja tää on nyt sitä, mitä Seinäjoki ei ole aikaisemmin tällä kaudella. Ehkä ihan tällä tehokkuudella tehnyt.
Bateman, niin kuin tuossa puhutaan monesti, niin poraa ton pallon tuommoista oikein niin kuin lankaa pitkin suoraan ruhkumin rintaan. Ja kuvio oli juuri sen mittainen, että siellä saatiin ilmeisesti ensimmäistä yritystä täyteen ja hyökkäysvuoro jatkumaan. Ja tässä on nyt hyvä drive sitten taas käynnissä vastaavasti niin kuin Seinäjoella. Nyt palataan sitten tuohon tutumpaan kaarikeskushyökkäjän muodostelmaan, kun tässä vielä tuota Rosblomin edellistä kiinniottoa kerrataan. Nyt vaan kaksi laitahyökkäjää Seinäjoella sisällä. Bateman antaa pallon Teemu Löllölle, mutta nyt sitten on Seinä vastassa, eli tuota juoksua. Porvo on saanut pidettyä aika hyvin kurissa. Siellä Luoma Karbiin kaksikko pysähtää Löllön lähestulkoon aloituslinjaan. Siinä vielä alussa näyttää, että siellä on aika monen reikä saatu tehtyä, mutta sitten sieltä tulee tukimiehen tontiltaan Sebastian Karbiin ja pistää Löllön nurin. Hienosti pystyy noin kolme linjamiestä Porvoilla pystyy sitomaan noita hyökkäyksen linjan blokkaajia ja nämä tukimiehet sitten taas vastaavasti tulee sitten siihen niin kuiluihin täyttämään tuohon juoksuun. Tuo on hyvää juoksupuolustamista ja Seinäjoki ei pysty ainakaan helpolla tuota juoksua nyt tuossa avaamaan. Nyt nähdään tämä optio juoksupeli ja niinkö siellä käy, että Veitmältä pallo viedään käsistä. Siihen mallin ainakin Santtu Äyräväinen maajoukkue tukimies siellä tuulettelee. Mutta aika monen torikokous siitä sitten saadaan aikaiseksi. Jälleen tuossa optio juoksussa Bateman päättää pitää pallon itse. Joo, katsotaan nyt, se on Porvoon pallo. Se oli huikea peli Äyräväiseltä toi, että hän pystyi hyppäämään vielä Batemanin kyytiin tuonne sisään repimään sen pallon. Äyräväisen pelitavassa on kyllä kiinnittänyt, hän on erittäin aktiivinen käyttämään käsiä. Hän aina repii pallon kanteita käsiä palloa irti. Me nähdään tämän tässä ihan hidastuksenakin. Eli tämä lähtee nyt tänne valintapelinä, eli ensimmäinen valinta meni siinä. Nythän ei Bateman vähän hämää tuonne ulos. Äyräväinen kääntyy mukana tonne ja kyllä hän repii pallon Batemanilta kyydistä itselleen. Toi on tommoset ihan peruspalloilija lahjakkuutta. Huikea peli Äyräväiset tohon tilanteeseen ja näin putsasi hyökkäys kentälle ja sitten sirkus jatkuu. 7-7 tilanteessa ollaan edelleenkin. Elisen kerran kun Porvoon hyökkäys oli kentällä. Se eteni varsin mainiosti, mutta hyytyy sitten tuonne Crocodilesin kenttä päättyy. Nyt tuo sama moneen otteeseen nähty heittopeli Kurviselle epäonnistuu, kun pallo osuu kentän pintaan ennen kuin tulee Kurviselle saakka. Ja nämä ovat oikeastaan joka kerta tämä peli, niin on jäänyt vähän matalaksi tuo heitto. Joo, no se on tietysti kohtuullisen pitkä heitto, joka pitää heittää hirveän nopeasti, mutta se mikä mun mielestä on silmiinpistävää on se, että Seinäjoki ikään kuin avaa ovia tuolle pelille koko ajan. Eli he ei linjaa tuonne lähelle noita kolme laita hyökkäjää, vaan ikään kuin et antaa tulla vaan sitä, että me juostaan ne kiinni. Ja kohtuullisesti on Kurvisen pystynyt pitämään noissa kurissa, mutta sinällään on tavallaan ollut ihan ymmärrettävää, että noihin peleihin ollaan tsekattu. Ja nyt harvinaista herkkua sitten Seinäjoen kannalta. Eli Connor tiputtaa itselleen heitetun pallon. Tätähän ei usein tee 3-10 ja nyt puhutaan taas sitten 3-10 tilanteesta. Ja hieman eteen tuo suuntautuu tuo heitto. Connor saa kätensä palloa, mutta ei saa sitä hallussaan sitten pidettyä. Tästä tämä tilanne vielä nähdään. Hieman joutuu Connor siihen venyttämään, eikä saa pidettyä palloa hallussaan. Ja nyt tosiaan se tuiki tärkeä kolmas yritys matkaa uusiin 10 jardia. Kun sieltä talutetaan vielä loukkaantunutta pelaajaa Lauri Matsonia kentältä hieman sivurajalle henkiä vetämään. Seinäjoella riittää kyllä syvyyttä noissa puolustuslinjamiehissä, että heillä on koko pakka siellä niin 5-6-7 laskutuvat riippuen niin kovan luokan puolustuslinjamiehistä, eli toi nyt ei sillä lailla ole mikään isku ja taas konelaita hyökkää ja oikealla hyökkäyksestä katsoen. Ja näyttää siltä, että myöskin Crocodilesilla on nyt 5 takamiestä kentällä, eli sinne on myöskin Mikko Virolainen nyt tuotu sisään, eli 4 linjamiestä, 2 tukimiestä ja 5 takamiestä tuota heittoa pysäyttämässä, kun tuomareiden liinat lentävät kentälle. Väärää aloitusta näytetään ja se menee Porvolle päin, eli kolmas yritys ja nyt matkaa 5 jardia enemmän, eli 15 jardia. No katsotaanpa nyt sitten, että vielä kun Porvolla on pokkaa tässä tilanteessa pistää pallo Connorin kainaloa, odottaa ensin, että kaikki poistuu tuosta niin kuin alueelta ja sen jälkeen tullaan juoksemalla vai joko tulee sitä perusheittoa yhdistelmään. Reilut 5 minuuttia jäljellä ottanut 3/4. Petrus Penkki käynnistää pelin. Niin vaan siellä kuten ounastelikin pallo annetaan Connorille ja Connor saa tilaa, kun Seinäjoki on asennoitunut tuota heittoa puolustamaan, mutta tuo juoksu ei kuitenkaan riitä. Joo, kyllä se nyt taas sitten niin jäätiin yksilötasolle tuossa, että kyllä toi on kyllä kova hermoset hommaa toiseen Butcherilta, että ne tuossa tilanteessa nyt on niin lähes
vähän poikkeuksia tehnyt tämän. Tämä peli on hienosti rakennettu. Siis tuo tapahtuu tuo handoff, eli tuo pallon antaminen tuolle keskushyökkääjälle sen verran myöhään, että siinä on ehtinyt jo lähteä nuo tukimiehet tuosta lähialueelta tuonne omille heittovastuualueille, ja siinä oli taas valtava kupla, mutta sitten mennään yksilötasolle, eli pystyykö joku tulemaan vastaan ja taklaamaan ennen ekoja yrityksiä. Tällä kertaa pystyy, ja nyt sitten lentopotkun palautushomme ja Seinäjoki kentälle omalta 28 jaarin viivalta. Tämä on kyllä huikean tiukka ja tarkka matsi tällä kertaa. Tällä kertaa Rissanen nyt menee ottamaan pallon kiinni edellisestä tilanteesta oppineena. Joo, toi oli tietysti vähän aika hevoin potkukin sillä lailla, mutta toihan sitä kysyy taas sitten hermoa, koska jos Marko olisi tossa sitten palloa ottanut, se todennäköisesti olisi pomppinut tuonne hyvin lähelle Seinäjoen maaliin, ja toi kiinniotto vielä pudottamisen riskilläkin, niin varmasti pelasti nyt Krokodilta 20 jardia. Bateman ja kumppanit, Seinäjoen Krokodil sinne hyökkäys kentälle. Omalta 26 jardin linjalta tämä hyökkäysvuoro lähtee, Löllö on siellä nyt keskushyökkäjän tontilla yhdessä Mäen kanssa. Löllölle pallo annetaan. Hyvin tulee tilaa siinä linjassa ja Löllö pinkaa sekin tuollaiset 9 jaardia tuolla juoksulla. Seinäjoen juoksupelit iskee hienosti nopeasti tuohon linjaan. Siis se on mun mielestä silmiinpistävä piirre, että tuo lähtömuodostelma on aika tiukka. Ja katsotaan pitää äkkiä, siis siinä ei varmasti ole mennyt kyllä kun sekunti puolitoista, kun pallo on taas takaisin aloituslinjassa pallonkantaja sylissä, ja Löllö pitää sitä kaksinkäsin kiinni, kovasti repii Porvoon pelaajat koko ajan aktiivisesti palloa irti noista, ja pari kertaa saanut tässä ottelussa ja yrittää sitä edelleen. Toinen ja lyhyt, nyt olisi mahdollisuus yrittää sitä iskeä isoa, koska tästä voi kolmannellakin ottaa vielä ekaa, että katsotaan mikä Seinäjoen päätös tässä tilanteessa on. Sieltä keskeltä juostaan, se on veli Matti Mäki, joka taitaa punnertaa sitä. Ensimmäiset yritykset, 38-vuotias vanha konkari ottaa jaadit täyteen ja näin Krokodilsille ensimmäinen yritys. Joo, se on totta kyllä, että Mäki on aika pitkälinen miehiä, että kun Mäki on hänen kanssaan, siis minäkin olen häntä vastaan pelannut aikanaan niin kuin vuosikaudet ja niin, että se vielä jaksaa tuolla vielä rytkyttää, niin pitää nostaa hattu. Niin Mäki palasi Krokodilsin kokoonpanoon muutaman vuoden tauon jälkeen. Mies riipusti harttarit naulaan tuona vuoden 2001 mestaruuden jälkeen ja palasi Vaahtariliigatasolle nyt sitten täksi kaudeksi. Sieltä laitetaan keskushyökkääjää liikkeelle. Batemanille tulee vähän kiire sieltä paineen alaisena ja korkea pitkä heitto sinne, jolla perikoa tavoitellaan, mutta King nappaa pallon kiinni, mutta King pudottaa sen, ja se on sen jälkeen se toimitaan epäonnistuneeksi heitoksi. Nyt tuli iso breikki tää Seinäjoelle, tuo pitänyt kaiken erään mukaan olla syötön katko, se oli aliheitetty pallo, King on siinä käsineen välissä, se putoaa häneltä käsistä sitten maahan kaatuessa ja hän ilmeisesti hiukan jopa loukkaankin itseään siinä tilanteessa, mikä on tietysti tuo ikävää, jos nyt näin nyt tuossa kävi, mutta kyllä tässä on nähty paljon näitä tilanteita, tässä ei ole täällään. Tämä on nyt jännästi suunniteltu peli. Siinä ilmeisesti haettiin tuollaista niin pumppausliikettä toiselle puolelle, että tänne mennään. Sillä välin Perikon tehtävä oli hakeutua vapaaksi. Tämä ei osta kyllä Porvoon takakenttä milliäkään tätä hommaa. Ja, siellä on kolme miestä. Heitto on 10 jardia vajaa. Ja sitten kiinni tiputtaa palloa ja sitten vielä laitahyökkäjä ja pääsee siihen lyömään sitä irti. Tällä tilanteen loppuun asti se on sitten vaan projeltu heitto ja King on nyt loukkaantunut kentän pinnassa, mutta näyttää siltä, että jalassa on jotain pientä hätää. Niin King on nilkkavamman takia. Toivottavasti hän ei ole pahasti loukannut itseänsä. King on nilkkavammasta tässä hieman kärsinyt ja katsotaan nyt sitten, mikä on tilanne tämän jälkeen. King on ilman muuta yksi tärkeimpiä pelaajia Porvoon joukkueessa. Kyllä hän tuo siihen sellaista, niin kuin monelle paikalle, tuosta ikään kuin sitä ekstraa, mitä amerikkalaisista haetaan. Eli hän on aktiivinen juoksupuolustaja, hän on vaarallinen heittoa vastaan, hän on erittäin kovan luokan hyökkäjä. Hän on kyllä Porvoolle erittäin tärkeä pelaaja ja ottelun kannalta. Ja siis ihan niin kuin sille ajatellaan, että kaikki olisi reilua kaikkia kohtaan, niin olisi kyllä hienoa, että hän pysyisi ottelua tästä nyt jatkamaan. Vakavan näköisenä porvoolaiset pelaajat siellä tilannetta tarkkailevat, kun King lähtee vähän irvistellen kohti sivurajaa. Eli eikö se sama nilkka sitten tuossa tilanteessa paukahtanut. Toinen yritys nyt Krokodilsilla 10 jardia edettävä siinä. Kingillä oli mahdollisuus napata pallon joukkueelle, mutta näin ei käynyt. 7-7 tilanteessa mennään. 26. Vaahtera maljaa Krokodilsin hyökkäyskentällä. Batemanilta juoksuhämäys. Sitten hetken kestää siellä, että
vapaata pelaajaa löytyy, eikä sitten loppujen lopuksi edes löydy. Rissasta tavoitellaan, mutta hyvin on tilanteessa Mankunen mukana. Mankunen oli hyvin mukana tilanteessa. Toi on kyllä niinku yksi semmoinen juttu, että Mankunen on tullut takaisin että ihan loppukaudesta. Ja hän tuo kyllä tuollaista niinku todella hyvää uskottavuutta tuohon tuon puolustamiseen. Noin mies miestä vastaan tilanteet ei ole Porvoolle ihan niin hankalia kuin mitä ne ehkä jossain vaiheessa kautta hetkittäin saattanut olla. Hän on hyvin mukana ja tuo heitto sitten sen lähinnä tuon kovan reitittämisen, joka tapahtui jo ennen kameran tuohon kääntymistä. Ja sen asiasta heitto suuntautui aika reippaasti yli. Perikooli täysin pidettynä keskisaumassa. 30 Seinäjoella ja 4 laitahyökkäjää. Jälleen tuikin tärkeä kolmas yritys. Matkaa uusiin 10 yardia. Vain 2 puolustuksen linjan miestä sisällä, mutta nyt sitten Bateman joutuu vaikeuksiin, mutta saa kuitenkin paikattua tilanteen. Liput lentävät. Katsotaan, mikä on tästä tuomio. Hyvin Bateman pitää tuossa tuon tilanteen vielä hengissä. Siellä on porvolaispuolustaja on miehessä kiinni, mutta niin vaan Bateman saa pallon Roosboomille heitettyä. Nyt katsotaan vaan, että mikä tämä rangaistus on. Onko se syöttänyt vastaanoton häirintä? No se lensi tuolta takakentää tuonne Batemanin lähelle. Niin kuin jotenkin nyt näyttäisi siltä, että siinä saattaisi olla syöttää ja törmäämisestä kysymys. Katsotaan, mikä on homman nimi. Kyllä se peirakentää kohdistuneesta virheestä. Tuomitaan tämä rangaistus ja palloa viedään eteenpäin. Joo, mutta Bateman osoitti kun taistelijan luonnetta kyllä tossa. Et siinä roikko porvoolainen jalassa jo, että äläpä mene mihinkään. Ja kaveri vielä päättää sen heittää. Ja siinä sitten ruutumia aika ajoissa vielä tonittiin. Tuossa on virhe, ei nyt ilmeisesti tullut siitä, vaan se tuli sitten siitä, että joku porvoolainen iski Batemania vielä pallon lähdettyä. Multa jäi se huomaamatta, en tiedä näetkö sinä. Mutta nyt sitten nähdään, että miten tämä homma tästä etenee. Kuvaavaa on ollut toisella puolella nyt se, että nyt valtava määrä jaardeja rangaistuksella, mitä on edetty Porvoota vastaan. Valtava määrä. Jan Vilkko siellä tilanteesta avautuu. Ja itse asiassa runkosarjassakin Porvoon Butchers sai toiseksi eniten koko liigassa rangaistuksia. 63 jaardia per peli. Ja nyt on tullut näitä isoja 15 jaardin rangaistuksia. 3 kappaletta tähän 3/4. Ja ekalla puolella oli jo jonkun verran niitä kanssa. Eli siinä on jotain on niin kuin Butchersin pelitapansa semmoista, joka niitä kerryttää, niitä rangaistuksia. Siinä ei varmasti ole kysymys paidan väristä eikä mistään muusta, mutta niin kuin pikkuhiljaa näitä on kasautunut. Se on ehkä yksi semmoinen ihan pieni akilleen kantapää tässä Butchersin touhussa on ollut se, että heitä on rangaistu kohtuullisen paljon tässä kauden mittaan. Ja nyt tässä 3/4 se on pitänyt sen, joka kyllä niin kuin voi sanoa jopa niin kuin pitänyt hengissä se, että näitä rangaistuksia on tullut. Huikea finaalia pelataan Finnair Stadionilla. Tuon rangaistuksen myötä Crocodiles pääsee yli puolen kentän. 49 jaardia matkaa Porvoon maalialueelle. Ensimmäinen yritys matkaa uusin 10 jaardia. Jälleen tämä optiopeli. Tällä kertaa pallo kuitenkin annetaan Löllölle, mutta hyvin porvolaispuolustus tilanteen pelaa. Hieno täyttö Saverolta sieltä takakentältä ja hyvin tullaan taas sisältä ulos ja alamäkeen puolustamaan. Eli pannaan nuo vaihtoehdot pikkuhiljaa kiinni ja nuo vastuut on kyllä ilmeisesti tsekattu ja Porvoa puolustaa tosi hyvin. Sitten taas toisaalta 2-7, eli se kuitenkin se 3 jaardia päästiin. Bateman tekee päätöksensä nyt tässä kohti, me nähdään, se tonne ei pääse. Hän olisi voinut ehkä ajatuksella aikaisemmin tuon päätöksen jo tehdä, koska nyt tuo takakentältä juokseva safety saa ikään kuin parikymmenystä lisää aikaa vielä reagoida siihen, meidän pitää mennä. Mutta että hyvä hyökkäys vastaan hyvä puolustus ja tiukat pitää onnistua, jotta saa kepit liikkumaan. 3 jaardia tuolla juoksupelillä tullaan. Nyt pallo annetaan Ivalolle, mutta Ivalo ei pääse mihinkään. Siellä on puolustuksen linjasta Pertti Lautala, maajoukkueen linjamies. Joukkueensa ykkös taklaaja runkosarjassa, joka pysäyttää tuon juoksupelin heti alkutekijöihinsä. Lautalla on niitä kavereita, jotka pystyy, tässä me nähdään, hän pystyy kääntämään tuon liikemomenttinsa. Hän oli menossa vähän niin kuin pelistä ohi, mutta hänellä on ketterät jalat isoksi mieheksi. Hän pystyy kääntämään itsensä alas ja sisään takaisin tuonne keskusyökkään jalkoihin. Ja eihän se vahvan kaverin tarvitse päästä muuta kuin nilkkaan kiinni. Ja se, että me ollaan nyt tässä ja odottaa, että kaverit tulee viimeistelemään tuon asian. Ja tuolla iso peli peralta. 3 yritys matkaa uusiin 6 jaardia. David Bateman, amerikkalaispelin rakentaja, antaa pallon velimatti Mäelle. Mäki löytää sieltä nyt hyvin tilaa ja ottaa sitä tarvittavat jaardit. No tuo on sitten, jos ajatellaan näin, että 3-15 niin Porvoon juoksijat on droomissa, hämäillään jotain. Seinäjoki on sieltä 3-6, no odottaa heittoa nyt, mutta ei todellakaan hämätä mitään, vaan mennään suoraan kurkusta ylös. Ja toi yllättää, toi on yllättävän valinta tuohon tilanteeseen, hyvin harvoin tuolla näkee. Ja sillä nyt se 6 jaardia saatiin kerralla täyteen. Ja kello pysyy käynnissä ja Porvoon maalialue alkaa pikkuhiljaa hämöttää tuolla. Eli taas oli nyt Seinäjoen kannalta erittäin hyvin tämä hyökkäysvuoro. Bateman
perääntyy heittoon. Hänellä on aikaa siellä katsoa. Korkea roikkupallo sinne, mutta syötön katkoo. Sen nappaa Virtanen omalla maalialueellaan ja tulee sieltä tuohon 15 jaardiin. Siinä ehkä hieman typerä ratkaisu Beitmanilta. Siellä oli kolme mustapaitaista takamiestä, minne mies yrittää palloa pistää. Pitäisi pystyä pysymään tässä kärsivällisenä tässä asiassa nyt, koska se nähtiin jo edelleen syvässä yrityksessä. Porvoon takamiehet pysyy hyvin hereillä. Virtasen Tero on pelannut pikkupojasta asti amerikkalaista jalkapalloa ja suurimman osan aikaa juuri tuota pelipaikkaa. Hän lukee peliä hyvin. Näin myöhään lähtevä syvä heito tuonne keskelle kenttään niin on kyllä usein tuomittu epäonnistumaan. Tässä ei ollut kyllä mitään näkymiä missään vaiheessa. Toi tyhmä päätös tuohon tilanteeseen ja katkaistu nyt sinällään hyvin menneen hyökkäysvuoro. Hieno peli Terolta, mutta siellä on kolme mustaa paitaa. Ei tuonne pallo olisi ikinä pitänyt laittaa. Ja Tero saa vielä palloa hiukan ulos. Siinä tuo Virtasen palautusjuoksu. Samalla sitten Porvoon ensimmäinen hyökkäysyritys jää aika lailla nollille. Nathan Connor siellä pallon kanssa. 7-7 tilanteessa ollaan, kun kolmannen neljänneksen viimeistä peliminuuttia jo viedään. Siinä tuota Krokodilasin puolustusmiehitystä. Numerolla 45 tosiaankin Efe Evaraje, jonka isoveli Ari on tuolla vastustajan riveissä ja toinen isoveli sitten tosiaan Nebraskan yliopiston paidassa. Ilmeisesti tänäänkin pelihommissa tuolla Rapakon tuolla puolen. Jälleen sama tuttu peli Petrus Penkiltä Kurviselle. Kurvinen löytää sieltä nyt hyvin tilaa ja ottaa sitä noin 10 jardia. Ja Seinäjoki kyllä ottaa riskinsä noiden nopeita screenien kanssa tuolla ulkona. Eli he pitää ton safetyn eli ton takapuolustajan aika kaukana, jolloin siellä on ihan selvä 2-2 mies miestä vastaan. Blokkitilanne tuolla ulkona ja nyt nämä molemmat laitahyökkäät pääsee häiritsemään omaa puolustajansa sen verran tossa, että sitä baanaa on viljellä mennä sitten aika vapaasti tuonne uusiin yrityksiin asti ja se on valinta, minkä Seinäjoki on tähän tehnyt pitääkseen puolustuksessa muualla tasapainossa ja Porvo on se löytänyt tuonne ja on pystynyt siihen rokottamaan. VCNS alkaa ja niin kuin se nähdään pelaajien kehonkielestä, niin nyt sitten niin kuin kohta tämä homma rupeaa ratkemaan. Vahteriliigakauden viimeinen 12-minuuttinen käynnistyy aivan hetken kuluttua ja meteliä tällä Finnair Stadionilla piisaa ihan mukavasti sekä Seinäjoelta että myöskin Porvoosta on aika monen liuta jenkkifutisfaneja tänne Helsinkiin saapunut omiaan kannustamaan. Ja tästä paljon jännemmäksi ei voisi enää finaalipeli mennä. 7-7 lukemissa ollaan kolmen neljänneksen jälkeen. Joo ja ihan niin kuin varmasti ansaitusti, että tämähän on ollut niin kuin ennen kuin kauan oli mukaan, niin että yksittäisiä isoja pelejä siellä täällä muuten tarkkaa puolustamista molemmat joukkoita pelannut oman näköistään hyökkäystä, oman näköistään puolustusta. Ne valtavat hyökkäyksen yksittäiset onnistumiset vielä puuttuu ja joku semmoinen saattaa tämän ottelun ratkaista sitten. Pallon menetyksiä, niitä on nähty, mutta ainoastaan Seinäjoen Crocodiles onnistunut tuon yhden tilanteen hyödyntämään Lindrutin komean palautuksen jälkeen aivan ottelun alkuhetkellä. Mutta nyt siis Porvoon Butchersin hyökkäyskentällä. Penkki antaa pallo Connorille. Siinä on Perikon ja kumppanit vastassa. Muutama jardin tuolla juoksulla Nathan Connorin joukkueelle nappaa. Kuten kypärästäkin näkee, Kanadan miehiä on tämä Porvoon keskushyökkäjä. Porvoon Butchersillahan on pitkät perinteet hyvien keskushyökkäjien löytämiseen. Kyllä joo, ja Connor on ollut siis niinku vähän silleen niin varkain tosi hyvä, että niin et sitä ei niin semmoista, hänen pelitavassa ei ole mitään semmoista, joka niin olisi semmoinen wow, että kylläpä kaveri juoksee kovaa tai muuta, mutta erittäin varma ja ollut kyllä tosi tehokas. Tutulla nelinlaitahyökkäjän muodostelmalla Porvoo jatkaa ja nyt sitten lentävät jo keltaiset liinatkin ennen pelin käynnistymistä, jo sieltä rangaistavaa löydetään. Siellä vähän näyttäisi Ville Kurvinen vähän notkohtaa tuolla reunassa. Ennen aikoja lue peli lähtee käyntiin ja tuolla ikävää tuossa, kun tuossa kuultiin vähän meteliä, siinä pitäisi reagoida vaan tuohon palloon. Hän ei varmaan Petrusta välttämättä kuule tuossa. Noita aina silloin tällöin sattuu ja sitten äsken se toinen ja 7 muuttuu toinen 12 tilanteeksi. Porvoon hyökkäysmiehistö vielä siellä aloituskokouksessa. Mutta nyt on peli kerrottu. Willie Kingia ei tässä nyt kentällä näy. Mutta liekö tuon jalkavamma sitten sen verran pahaksi äitynyt. Penkki rullaa vasemmalle. Heittää
ja he otetaan kiinni, mutta Sivrojan porvolaista väärällä puolella. Joo, siinä oli toi sama toi rullausyhdistelmä, jossa saadaan kolmeen kerroksena tänne laitahyökkäjä tuonne kentän rullatulle puolelle. Ja sitten niin sattuu sitten huono tuurivaihto kiinni, otti kiinni, että taisi olla varpaat sinne viivan reunassa, silloin kun otti palloa kiinni. Että pelattiin taas tosi pienellä marginaalilla ja kaveria harmittaa kovasti. Matti Lahti tuon tilanteen jälkeen vaihtoon ja Willy King sieltä näytti sisään tulevan. Kolmas yritys, 12 jardia edettävää. Taas ollaan tässä kulminaatiohommassa, että vieläkö on pakkaa juosta tässä tilanteessa, mutta että, niin kyllähän Porvolla kaikki aseet on tämä tilanne kääntää ensimmäisen yrityksen enemmäksikin. Että, mutta nämä on ollut kulminaatiopisteitä nyt tässä viimeisen neljänneksen ajan. Heittopeli on valmennusjohdon valintaa. Korkea roikun sinne penkki pistää ja tuo syöttö katkaistaan. Ja näinkö tuo viedään pohjiin asti? Ei mene maaliin, mutta lähellä on. Tuomas Leinonen nappaa syötön katkon ja näin taas puolustus pettää Krokodilesin hyökkäykselle. Loistavat asetelmat, aivan kuten tuohon ensimmäisenkin touchdowniin. Tuomas Leinonen, joukkueen takamies, nappaa tuon syötön katkon. Joo, siis Seinäjoen puolustus on kyllä huikean kova. Katsotaan ne marginaaleja, missä pelataan, niin Petrus on tottunut siihen, että hänellä on tietty työrauha tuolla tietyn ajan niin kuin, ja vielä Porvoon puolustuslinja pystyy kyllä niin tuon matematiikan hiukan murtamaan. Aikaa on ehkä vähän vähemmän. Porvoon takamiehet, Seinäjoen takamiehet reagoi noihin laitahyökkäjien kuvioihin, antaa ikään kuin niitä kehittyä edessään, mutta on valmiit iskemään niihin heittolinjoille ja väleihin. Ja tuo oli kyllä nyt hyvä osoitus hyvin valmennetusta huippuyksilöstä koostuvasta puolustuksesta, joka nyt sitten teki huikean peli omalle joukkueelle. 15 jardia on matkaa Porvoon Butchersin maalialueelle, kun Krokodilesin hyökkäys tulee kentälle, mutta pillit soivat ennen kuin peli ennättää käynnistyä. Väärä aloitus. Tuosta varmasti tuomina on ja hyökkäyksen suuntaan, eli sen on Krokodilesin suuntaan, tuota näytetään. Eli nyt ollaan tilanteessa ensimmäinen ja 15 20 jaardin linjalla. Kahdella keskushyökkäjällä Krokodiles jatkaa. Bateman tuo joukkonsa aloituslinjaan. Jälleen pieni juoksuhämäys. Bateman rullaa ja päättää sitten juosta itse, pyörähtää siellä. Ja siinä sitten porvoolaispuolustajat niittaavat vähän toisiaankin, Lottonen ja King. Bateman tulee tuolla juoksulla muutaman jaardin verran. Joo, siinä on niin hämäys tänne, tämmönen bootleg-tyyppinen peli tänne ulos, jos siis saadaan tuolla vastapuolella sitten vielä hyvin tilaa, ja siellä oli laitahyökkäjä puolittain auki. Bateman päätti kääntää tuon pallon, niin itse kääntyy tässä nyt sisään, ja sitten sisään kääntyessä ja alas mennessään tekee sen, että Willy King, joka on tuolla ulkopuolella taklaamassa noin, niin jää siihen vähän sitten Lottosen 30 kiloa painoa oma ruhoon jyrättäväksi, ja varmaan tuntui hiukan korvanrajassa toi äskenen. Toinen ja 10, 15 jaardin linjalla on Krokodilesin hyökkäys. Pallo annetaan Ivalolle. Ivalo pääsee siitä aloituslinjasta läpi, mutta sitten vastassa on Butchersin tukimieskalusto. Vajat 5 jaardia tuolla juoksulla Ivalo ottaa. Ja King sieltä taas löytyy. Kyllä tuo kaveri on niinku aina pallolla. Et se on niinku, se on ikään, hän on niinku ikään kuin ylimääräinen linebacker tai ylimääräinen tukimies tässä Porvoon puolustuksessa. On mun mielestä tässäkin ottelussa niin kuin ihan valtavaa tavalla näkyvistä juoksun pysäyttämisessä. Sen potentiaalinen 10 jaardin juoksupeli jääkin vaan 5 jaardin juoksupeli. Tässä me se nähdään. Ivalolla on hirveän hyvin latua, mutta tuossa nimenomaan Kingin väliintulo pysäyttää sen, sitten niin kuin sen etenemisen juuri tuohon. Nyt sitten 3 ja 5. Molemmat laitahyökkäjät oikealla puolella, 2 keskushyökkäjää kentällä. Siihen aloituslinjaan jää tuo löllön juoksu ja itse asiassa vähän taaksikin päin sillä tullaan. Ja nyt katsotaan sitten, mitä Krokodilesin valmennusjohto tässä tilanteessa neljännellä yrityksellä päättää. Siellä Marko Luoma, 38-vuotias, viime kauden All-Star-linjamies on takaamassa. Oikean puolelta off-take-linjaa yritettiin avata ja siellä nyt joku puolustus linjamiehistä kyllä puski omansa aivan suoraan taaksepäin. Ja Porvoosta pekkää mustaa paitaa, huima, hyvä pursuiti taas, eli hyvä takajokulma. Potkumaalia haetaan, tämä on kyllä valtavan tärkeä nyt tälle ottelun myöhemmille vaiheille tässä, että pääseekö se Seinäjoki nyt johtoon vai ei. 32 jaardia on siinä Natrilla potkaistavana, Natri pistää pallon ilmaan ja ohi menee, vaikka siellä jo seinäjokilaisleirissä tuuletetaan. Kolmas potkumaaliyritys ja kaikki ohi tässä ottelussa, Mikkonen 2 kertaa, nyt Natri kerran. Joo, kyllä noin paineet sitten kasautuu noille potkasijoille tässä kohdin aika rajusti. Ja niin ei sitä tiedä, niin kuin
niin kuin, että no, niin, niitä on aina helppo syyttää. Mä en ottaa hommaa ikinä kokeillut muuta kuin huvikseni jos jossain treeneissä. Ja en halua olla kyllä se kaveri, joka ratkaisee matseja niin kuin suuntaan tai toiseen olla potkuilla. Että, no, niin, peli aalto on edestakaisin. Siinä oli Seinäjoen iskun paikka. Nyt Porvo pääsee sitten rakentamaan omaa kakkua uudestaan. 20 jaardin linjalta Butcher syökkäysvuoronsa aloittaa. Kolme laitahyökkääjää tuolla vasemmalla puolella. Connorille pallo annetaan, mutta siinä on sellainen seinä vastassa, että siitä ei mennä mihinkään. Jaardi pari korkeintaan siitä Butchersille. Kun tuo aika lailla maajoukkueen mies pitoinen, Seinäjoen Crocodilesin puolustuksen linja. Siinä omat jalansijansa pitää. Seinäjoki näyttää tehneen aika lailla sen valinnan, niin kun noita pitkiä tilanteita lukuun ottamatta, niin näyttää tehneen sen valinnan, että meitä vastaan ei ainakaan helposti juosta. Ja ehkä sitten antaa niitä tyynyä tuolla, niin tuolla reunoilla vähän enemmän ja luottaa takamiesten kykyyn sitten lukea peliä ja tulla peliin, mutta että Connor on pidetty kohtuullisen hyvin aisoissa, että tässä toisella puolella alat ehkä paremmin kuin tuossa ekalla. Toinen yritysmatka uusin 8 yardia. Penkki käynnistää pelin sieltä, ei löydy vapaata vastaanottoa ja nyt tulee penkille kiire, siellä on parikin postoja hänestä kiinni. Tsekkinen kuitenkaan ei saa penkkiä siitä nurin ja näin loistava peli Petrus penkiltä sieltä löytyy. Aikamoisen juoksentelun jälkeen Willie King ja tuolla kiinniotolla saadaan jaardit täyteen. Joo, kyllä siinä Petrus näyttää taistelijan luonnetta, että tämän, niin, hän ei ole niin kuin mikään maailman vikkelijalkaisin kaveri, mutta että, ei tee paljon turhia liikkeitä. Tuo on kyllä kylmähermosta hommaa, siellä sulla jahtaa 4 tai 5. Ainakin ne 4 niin kun, että kaveria jahtaa, se on siellä vaahto suupielessä ja kääntyy takaisin, juoksee joko pakaa ympäri ja toimittaa pallon vielä Kingille. Ja tää on just niitä asioita, mitkä erottaa Petruksen niin kun, häntä heikommista pelirakenteista. Kyky tehdä tommosia valtavia pelejä silloin, kun niitä tarvitaan. Ensimmäinen yritys Porvoon Butchersilla omalla 30 jaardin linjallaan. Jälleen heittopeli, mutta jälleen myöskin syötön katko ja se on puolustuksen linjamies Rio Landeen, joka tuonne syötön katkon ottaa ja se on tästä nyt pisteet sitten niin Polsin koordinaattorille ihan suoraan. Tämmönen jonkinlainen Somblitz-asia tässä nyt tapahtunut, koska Reo ei varmasti elämässään montaa kertaa ole tuohon lyhyelle hukkialueelle tippunut. Ja nyt kun siihen tipahtaa sitten, niin pallo toimitetaan suoraan räpylään. Erittäin ovela peli. Ja näitähän ei pelirakentia laske. Ei Polsin linja meidän pitäisi ikinä olla tuolla. Nyt se oli. Pallo tulee suoraan käsiin kun narvusta vedettynä. Ja aivan huikea peli. Niin, varsinkin näillä Suomen kentillä tuo puolustuksen linjamiesten putoaminen heittopuolustushommiin on aika harvinaista. Ja se on jo kolmas syötön katko Petrus Penkille tässä ottelussa, kun koko kaudella aiemmin niitä on tullut vain 2 kappaletta. Ja jälleen Crocodilesin puolustus luo hyvän kenttäaseman tuolle hyökkäykselleen. Tällä kertaa sitten juoksupelillä aloitetaan hyökkäysvuoro. Mikko Poltanen ei siitä pääse kuin jaardin 2 tuolla juoksupelillä. Hienosti pystyy kyllä noin. Porvoon keskimmäiset linjamiehet pystyy pitämään. Heillä on kyllä tavallaan alivoima tuossa, eli enemmän on blokkaajia kuin mitä heitä on siinä, mutta nyt siinä on yksi kerrallaan ukot pystynyt pitämään ota omaa maataan. Eli ei suostu liikkumaan taaksepäin, ja 2 miestä uusi liiveihin, ja vapauttaan on linjat tukimiehet tuolla peleihin, ja Seinäjoki ei varmaan saanut haluamia asioita tuolla keskijuoksuun tässä ottelussa aikaan. Erittäin hyvä puolustuslinja pelaamista nyt tuolta Porvoon Butcherilta. 6,5 minuuttia on jäljellä ottelun 4.4. Tilanne tasan 7-7. Bateman perääntyy heittoon, ei löydy vapaata miestä. Sitten haetaan pitkällä heitolla sieltä Satolaa, mutta King jälleen pallo käsissä puolustushommissa, mutta ei pysy. Satola sitten taas otti kyllä pelimiehen jälkeen tossa, että toi harvinaista katkos, toihan näki, että mä en sitä nyt saa, mutta eipä saa sitten kaverikaan ja lyösin Kingistä ton pallon irti ja jota pelastaa pallon omalle joukkueelle. Ja koko ajan tässä ollaan natrin potkuetäisyyksillä nyt, että se pitää niinku kans muistaa, että tostahan ei olekaan mahdollista toimittaa palloa nyt sitten hiukan 40 jaarin potkulla perille. Nyt lyhentääkö Seinäjoki nyt kenttää tässä sille potkulle vai lähteekö hakemaan uutta yritystä, niin on aika mun mielestä aika iso valinta. Kolmas yritys matka uusiin, 8 yardia. Se on heittopeli, Veitmälle tulee hieman kiire, sieltä haetaan Ivaloa, mutta hieman pitkäksi tuo heitto menee ja nyt sitten natri taattaa saada tästä uuden tilaisuuden. Joo, tostaan tulee kyllä sitten läkkiä laskettuna, tulee sitten 44 jaardin potku, mitä alkaa olla, ja sitten siellä niinku tommoset ikään kuin varman suorittamisen yläkantissa. Natrilla riittää kyllä jalka, mutta äskeisessäkin potkuyrityksessä Butcherin porukkaa oli kyllä tulossa läpi ja jo kovaa siihen, ja tossa on niinku nyt, ei se etäisyys se juttu, vaan se kulma, mihin pallo pitää potkasta, jotta se lentää tonne haarukoihin asti, ja korkeat kädet tossa keskellä noin ryhmitystä, niin saattaa sen potku painaa alas. Tää on kovan luokan potkuja tämä. 7-7 tilanteessa Natri yrittää potkua ja
Nyt ei sitten riitä pituuskaan. Edellisessä yrityksessä se olisi riittänyt, mutta nyt tuo potku jää selvästi lyhyeksi. Tilanne säilyy edelleenkin 7-7. Huikeaa Vaahteramaljaa tässä pelataan ja loppuhuipennus on vielä jäljellä. 5.56 on 4.4. jäljellä. Natri tuskailee siinä tilanteen kanssa. Molemmat potkaiset, sekä Mikkonen että Natri, ovat kaksi potkumaalia missanneet. No onpa ainakin se tasa. Että siinä mielessä ei voi sitten, niin kuin, ota, no, niin ne voi sitten potkaisia tuon matsin jälkeen ihmetellä keskenään sitä tuolla jossain, että miten näin pääsi käymään. Mutta niin kuin, siinä ei ainakaan kummastakaan niin tilastojen valossa tuu suurempaa konnaa tai sankaria kuin toista. Porvon hyökkäys palaa kentälle. Tämä hyökkäysvuoro lähtee nyt omalta 26 jaardin linjalta. Penkillä kolme laitahyökkääjää vasemmalla puolella. Kurvinen ainoana tuolla oikealla. Connor saa pallon, mutta mies pistetään nurin noin parin jaardin etenemisen jälkeen. Ja kyllä tuntuu siltä, että puolustukset ovat selvästi tiivistäneet otettaan tässä toisella puoliskolla. Kyllä joo, näin on. Ja sitten niin kuin se, mun mielestä sen näkee niin kuin tässä, että sen, nyt Porvo on kolmella edellisellä hyökkäysvuorolla nyt ensimmäinen pelivalinta on ollut juoksu. Ja he haluaa kyllä niin kuin selvästi niin kuin pysyä kärsivällisenä ja asettaa asioita sitten, vaikka noihin liittyykö tai pieniä hämäyksiä tai muita. Seinäjoen puolustuksen etukentän sivuttainen liike, siis noihin vähän yllättäviinkin juoksupeleihin, niin on ollut kyllä hirveän hyvää. Connor ei ole päässyt ottamaan ilmaisia jaardeja mistään, kaikki on joutunut ansaitsemaan. Ja nytkin olisi toinen ja seitsemän tilanne sen sijaan, että olisi toinen ja yksi tai ensimmäinen ja kymmenen. Petrus Penkki, juoksuhämäys. Ja nyt sitten jälleen tulevaan osumaan, se on Mika Juutinen, maajoukkueen linjamies, joka pelaa ensimmäistä kauttaan Seinäjoen Crocodilesissa, joka säkittää Petrus Penkin sinne aloituslinjan taakse. Mika Juutinen, ikää 33 vuotta, on edellisen kerran pelannut Vaahteramaljassa vuonna 1994 Turun Trojansin paidassa, nyt sitten heti perään 2005. Juutinen pääsee kyllä yllättävän helposti sieltä linjasta läpi. Joo, siinä oli ainakin yksi ylimääräinen tukimies blitzas tuolta. Mä en nähnyt, mistä Juutinen lähti, että oliko siinä vielä joku ristiinmeno sitten Landen ja Juutisen välillä, mutta hän tuli tavallaan ulkorataa pitkin, mikä ei ole hänelle niin kuin tyypillinen niin kuin heittoryntäyslinja. Ja siinä saattoi olla joku tämmöinen niin kuin puolustus- ja ryntäyssuunnitelma, jossa mennään vähän ristiin ja tuodaan ylimääräistä porukkaa. Tällä kertaa se puri Petrus ei löytänyt avointa laitahyökkää ja jäi sitten tuohon niin kuin säkin nuuriksi ja kolmas ja 16. Se on heittopeli. Penkki, pieni hämäys, mutta sitten haetaankin pitkää heittoa. Siellä on Tuomas Kivisaari ja Kivisaari koppaa pallon kiinni. Hänet väännetään kentältä ulos, mutta todella iso, tärkeä peli tähän väliin. Joo, ja nyt kyllä toi Miika Riihoheimo saa kyllä pikkusen nyt miettiä tekemisiään tuossa tilanteessa. Hän kyllä selvästi aliarvioi nyt Petroksen heiton potentiaalista pituutta, koska Miika meni viimeiset 10 jaardia tuossa nyt takapakki. Ja Kivisaari nousee tuolta taustalta nyt sitten. Ja tekee sen yhden valtavan pelin nyt ainakin, sitten kääntää tämän hyökkäysvuoron tuonne Seinäjoen kenttäpuoliskolle ja lähelle jo sitten potkumaali, etäisyyksiä ja niin edelleen. Mutta kun isoja pelejä tässä nyt on haettu, niin tässä nyt oli yksi semmoinen. Kivisaari pelaa tosiaankin jo kuudetta perättäistä finaaliaan, eli viisi Helsingin Roostersin paidassa nyt sitten ottaa komean kopin Porvoon Butchersille entisen joukkuetoverinsa Petrus Penkin kädestä. Piminäinen siellä poikittaisliikkeessä. Pallo annetaan Connorille. Connor hakee tilaa sieltä ulkoa ja taas siitä oikeastaan ei mistään ottaa jaardeja ja sitten nyt sitten ne hölmö rangaistus. Lippu vielä siihen päälle ja toivottavasti Connorin niin kuin mun mielestä sitä, mikä osoittaa hänen niin kuin hyvyyttään pelaajana, se, että kaikki liike on ikään kuin alamäkeä. Eli niin tuossakin näytti, että puolustaja tulee, hän peti hyvän kulman ja liuku sivurajaa ylöspäin ja sitten vielä joku rangaistus tulee siihen päälle. Me nähdään kohta, toi saattoi olla paha. Just. Eli nyt ollaan sitten jo isku etäisyydellä selkeästi. Tässä saattaa olla nyt yksi ottelun ratkaisuhetkiä siitä. Tämä varmaan tapahtuu tämä virhe, tämä sitten, niin kuin, onko sitten liian myöhään Connorin törmäämistä sivurajan ulkopuolella vai mikä se on. Varmaan tuosta. Siinä se nähdään. Perikö tulee selvästi sivurajan ulkopuolella. Ja Porvo on isku etäisyydellä yhtäkkiä parin kolmen ison pelin jälkeen, yhden rangaistuksen jälkeen. Ja tästähän Porvoon hyökkäys harvoin on epäonnistunut. Porvoon tulee tämä niin sanottu pro-hyökkäys ja kahden keskushyökkäjän systeemi. Ja tätähän tässä ottelussa on vielä aikaisemmin nähty. 15 jardia matkaa maalialueelle. Connorille annetaan pallo, mutta ei pääse mies mihinkään. Ja jälleen siellä lentelee pelaaja edes takaisin. Alle 4 minuuttia on tätä finaalia jäljellä. Tilanne on tasan 7-7. Joo, kyllä Seinäjoki on kivikova jota pro-hyökkäystä, eikä kahden keskushyökkäystä vastaan, ja jota sinne ei niin kuin helppoa jardia kyllä tuosta juosta ja oteta. Mutta Porvoolla on pakka pelejä tohonkin. No nyt sitä luovutaan sitten siitä miehistöstä. Kentälle tulee neljä laitahyökkäjää.
nelilaitohyökkäjä miehistö ja toisella yrityksellä lähdetään sitten yrittämään jotain tuollaista niin perinteisempää butcherihommaa, mutta että niin kuin, mutta proota Seinäjoki ilmeisesti puolusti sen verran vakuuttavasti ekalla downilla, että sitä haluttiin nyt sitten toisen yrityksen luopua ja Petruska on vähän siinä neuvottelua tuomareiden kanssa, että mikä on meininki ja sitten katsellaan aika lisää ja ruvetaan hakemaan otteluun ratkaisua. 2-5-8 ottelua jäljellä. Tilanne siis 7-7. Porvoon Butchersilla matkaa Crocodilesin maalialueelle 14 jaardia. Toinen yritys ja 9 on edettävää uusiin yrityksiin. Ja nyt jälleen sitten Crocodilesin puolustukselta vaaditaan sitä isoa peliä, isoa pysäytystä. Niitä on kyllä niin monta tähän otteluun jo tullut, että no, niin nyt on vaikea uskoa, että mä en usko, että Petrus on kokeneena pelaajana antanut näitä asioita mennä päänsä sisään, että hän sen takia rupeisi varomaan tai empimään mitään. Ja nyt ollaan isku etäisyydellä ja nyt sitten oikeastaan tuolla Kivisaaren yhdellä valtavalla kopilla tai ottelun ratkaisua, yhtä ratkaisua ollaan asettelemassa tässä. Ja toisaalta nyt myöskin tuo pelikello nousee isoon rooliin. Porvo haluaa varmasti kuluttaa mahdollisimman paljon aikaa tässä touchdownia tehdessä, jotta ei Seinäjoelle jää sitten liikaa aikaa hakea tasoitusta. Kyllä, ja se on tietysti Seinäjoen tyylisellä hyökkäystyylillä, niin pahin mahdollinen vaihtoehto on se, mutta vielä ei olla maalissa ja näin lähellä Porvoa tässä aikaisemmin, ja nyt me nähdään sitten, että mikä... Kun on saa pallon ja poikkelehtii maalialueelle, Porvoon Butchers nousee 13-7 johtoon tuolla Conorin juoksulla, ja nyt aika yllättävänkin helpon näköisesti tuo Crocodilesin puolustus puhkaista. Joo, siihen usein jää tuommoisen kovan keskushyökkäjän niin tuohon matkalle sitten, hän juosta kulmaa ympäri, käänsi keskelle pystyy, ja... Siinä oli latuvihreitä paitoja sitten naamallaan siinä todistamassa, että tästä mentiin. Ja Connor osoitti kovuutensa ja vaarallisuutensa tuolla. Ja nyt tämä ottelu sai ihan uuden luonteen tähän viimeiselle hetkille. Nyt ollaan sitten Seinäjoen pakkoratkaisuja edes seuraavassa. Okei, ihan perustuminen tossipeli, kiertopeli tänne. Hyvät blokit, leikkaus sisään. Tossa missattu taklaus ensimmäinen. Täällä toinen missattu taklaus, täällä kolmas. Lisäpistepotku haarukkaa ja peli on 14-7 Butchersille ja nyt sitten ollaan ihan ratkaisun hetkillä tämän ottelun lopputuloksen suhteen. Jos tuosta touchdownin juoksusta vielä poimitaan yksi yksityiskohta, Willy King, loistava blokki siellä Crocodilesin puolustavajaan, joka mahdollisti tuon touchdownin. 2.53 on aikaa, se on jenkkifutiksessa jopa iäisyydeltä tuntuva aika ja Crocodilesilla taitaa olla jopa kaikki aika lisätkin vielä käyttämättä. Aikaa kyllä on, mutta myöskin tuo pelikello, se pitää tässä ottaa nyt huomioon. Kyllä tässä ollaan taas sitten niin kuin alta 3 minuutin, niin on sitten, jos se todella pitää koko ajan ottaa huomioon. Ja sitten niin kuin nyt esimerkiksi tämä aloituspotku, palautuspiste muodostuu tosi tärkeäksi. Ja sitten se, että on pakko tehdä touchdown, nyt ei enää potkumaali riitä. Ja sitten taas touchdownin tehdessä pääsisi vain tasoihin, missä nousee mieleen nämä missatut kenttämaalipotkut ja niin edelleen. Eli kyllä nyt niin kuin tällä hetkellä vaaka on Porvoolla, mutta mitä tahansa voi vielä tapahtua. Tällä hetkellä Porvoon Butchers on siis kiinni seurahistorian ensimmäisessä Suomen mestaruudessa, mutta vajat 3 minuuttia vielä peliä pelattavana, kun Marko Rissanen lähtee tuota potkua palauttamaan. Ei kuitenkaan kovin pitkälle pallon kanssa pääse. 14-7 on porvoolaisten johto, kun tuohon 23 jardin kohdalle tuolla palautuksella Rissanen tulee. Ja 2.47 jäi kello ja ensimmäinen ja 10. Seinäjoki lähtee hyökkäämään omalta 23 jardin viivalta ja 77 jardia on sitten kenttää edessä. Se pitäisi tuossa ajassa taivaltaa ja no, Porvoo teki se äsken lyhyessä ajassa. Se on täysin mahdollista, mutta nyt sitten vaaditaan onnistumisia. Ja tuohon aika heittopainotteisen muodostelmaan siellä Crocodilesin hyökkäys heti asettuu, eli 4 laitohyökkääjää on kentällä. Kun pilli jo soi. Eliko sitten käynyt niin, että Seinäjoki käyttää liian kauan aikaa tuohon paikoilleen asettumiseen. Näin taitaa olla. Taaksepäin marssii vihreäpaitainen Crocodiles. Ja nyt ensimmäinen ja 15 tilanne. Tuo 25 sekunnin kello, siis se aika, joka on vielyksestä, siitä kun palaa sitä pelattavaksi, niin aikaa laittaa peli käyntiin, niin se on kyllä se on inhottava, koska siinä loppujen lopuksi se humahtaa hetkessä. Ja varsinkin, jos tuolla vähän mietitään, mitä tässä oikein voidaan tehdä, niin nyt ollaan vaikeassa paikassa. Ja heittoa. Butcherskin ennakkoi vain 2 linjamiestä. Luoma tulee sieltä läpi, ei kuitenkaan saa Batemania kiinni. Ja Bateman pudottaa pallon ja tähänkö tämä ratkeaa. Bateman pudottaa pallon siellä paineen alaisena ja puolustuksen tukimies Jyri Kontiainen pallon päälle pomppaa. Ja näin Porvoo saa pallon haltuunsa lähellä Crocodilesin maalia ja johtaa ottelua nyt 14-7. Ja nyt sitten yritetään vaan käyttää sitä kelloa pois. Kyllä tuo oli
tuo oli nyt käytännössä lähes varma sitten ottelun ratkaisu. Nyt, nyt sitten Seinäjoki joutuu polttamaan nuo aikalisänsä ja tekemällä maalin Porvo nyt heti niin voittaa tämän ihan varma, käytännössä varma sitten ottelun. Mutta käyttämällä nyt noin polttamalla Seinäjoen aikalisille potkaisemalla potkumaalin, niin tekemme lähes saman jutun. Ja tuo oli kyllä huikea peli ja siellä nousi Puolsi linjamiehet tärkeäseen rooliin. Kolme miehen painalla saatiin Bergman ahdinkoon, saatiin hänet tiputtamaan pallo ja Porvoolla ratkaisun avaaminen nyt kädessä. Porvoolla nyt kentällä kaksi keskushyökkäjää varmasti tässä nyt pallon kanssa juostaan, koska se kuluttaa palloa, mutta nyt pallo putoaa sitten toiseenkin suuntaan ja kova painia siellä käydään, mutta niin siinä taitaa käydä, että porvoolaiset onnistuvat tuon tilanteen pelastamaan. Eli tämä kellohan käy aina niin kauan kuin palloa kantava pelaaja pysyy kentän sisäpuolella. Epäonnistunut heitto pysäyttää kelloa, joten siinäkin mielessä Porvoo nyt koittaa tässä juosta ja kuluttaa kelloa. Kyllä, ja Seinäjoki lähti tosi aggressiivisesti äsken puolustamaan tuota juoksuryhmitystä, eli siinä oli koko, lähes koko puolustus tuolla niin sanotusti boksissa. Nyt sitä juoksua yritetään pysäyttää useamman miehen voimin. No, nyt on vähän normaalin näköistä, on siellä paljon porukkaa boksissa niin sanotusti niin katsomassa asioita. Ja vieläkö Porvoolla on kanttia tehdä muuta kuin juosta tuskin? Connor puikkelehtii sieltä helpon näköisesti. Ja hänet tungetaan sitten yli sivulle, mikä on tietenkin seinäjokalaisittain hyvä asia, mutta jälleen loistava juoksu Connorilta. Tässä tämä tilanne nähdään. Sieltä kiertopelin kääntää jälleen. Siinä ensimmäinen visuutaklaus sitten siinä seuraava. Ja tuo Connorilla on just toi kyky juosta kuitenkin aika hirvukovaa vauhtia. Vähän ihan kovempaa kuin mitä hän näyttää juoksevan. Ja kulmat on huonot ja nyt sitten oikeastaan on kulminaatio. Että jos Porvoo kääntää tämän ensimmäisen yrityksen, niin sitten alkaa jo. Kolmas ja yksi on tilanne. Pysäyttämällä nyt tämän juoksun Seinäjoki joutuisi pakottamaan Porvoon potkumaali yritykseen. Niitä Mikkonen on jo kaksi kappaletta missannut. Kaksi keskushyökkääjää edelleenkin Porvoolla sisällä. Butsas johtaa 14-7. Juoksupeli Connorille, joka pysähtyy kyllä siihen aloituslinjaan. Ei taida tuo juoksu riittää. Se oli hiukan rauhoitunut liikettä tuolla aloitustoiminta boksin kulmassa, mutta nyt siis ollaan tilanteessa, että neljäs yritys. Ja Crocodiles ottaa aikalisen. 1.52 on peliaikaa jäljellä. Mikä on luotto nyt potkaisijaan tässä tilanteessa sitten, kun kaksi on mennyt ohi ja sitten kyllähän toi selkeästi potkutilanne nyt olisi kaiken järjen mukaan, mutta että se on nyt mielenkiintoinen nähdä. Täältä näin on helppo huudella. Niin, toisaalta onnistuneella potkulla Butsas kyllä aika lailla varmistaisi mestaruuden. Ja niin näyttää, että sieltä potkujoukkojen miehet kentälle hölkkäävät. Ja jos potkaa siellä suomalaisessa jenkkifutiksessa voi olla paineita, niin potkaisija Sami Mikkonen on tällä hetkellä juuri siinä tilanteessa. 1.52 on peliaikaa jäljellä. Butsas johtaa 14-7. Onnistunut potkumaali tähän tietää sitä, että Crocodiles tarvitsee vielä kaksi pistesuoritusta pelin voittaakseen. Kyllä. Kyllä se käytännössä niin kuin nyt, se on, joko se ikkuna pysyy hiuksen hienosti auki tai käytännössä menee kiinni nyt tällä yrityksellä. Että kohtaan tämä nähdään. Ja 29 jardin sisäsivun rajalta nyt tuonne oikealle puolelle pitäisi potkasta ja katsotaan nyt sitten mikä on tämä, mikä tuo Mikkoselle on tuo hyvä suunta, mutta että potku lähtee ilmaan. Ja se menee sisään. Kyllä. 17-7 on Porvoon Butsersin johto ja niin kaksi potkumaalia missannut Sami Mikkonen nousee tässä joukkueensa sankariksi. 10 pistettä on ero, minuutti 47 sekuntia on Crocodilesilla aikaa. Tehdään joko kaksi touchdownia taikka touchdown ja potkumaali. Nyt se ollaan ihan niillä äärireunoilla sitten, että sehän ensinnäkin vaatii tietenkin sen, että saa hyökkäyksessä olemaan nopeasti maaliin. Ja sen jälkeen sitten vielä onnistuneen lyhyen aloituspotkun. Kaikki pitäisi tapahtua vähillä aikalisilla alle 2 minuutissa. Eli kyllä siis ihmeenä voidaan pitää sitä, jos se näkyy nousee, mutta ihmeenä tapahtuu joskus. Tässä nähdään vielä tuo potku. Sinne se uppoaa aika lailla keskelle, mutta pituutta. Se on aika lailla nippanappa tarpeeksi. Mittatilaustyötä tuohon tilanteeseen, mitä sitä turhaan pidemmälle potkaisee, kunhan se haarukohin menee. Final countdown raikaa Finnair Stadionilla. Porvo johtaa 17-7. Jonkunnäköisenä altavastajana seurahistorian toiseen finaaliin lähtenyt Porvo on nyt tekemässä aikamoista temppua. Se on tehnyt 17 pistettä tuota
Crocodilesin kova puolustusta vastaan, mutta vielä on myöskin seniokelaisilla sanansa sanottavana. Rissanen lähtee palauttamaan tuota Mikkosen aloituspotkua ja sitten sieltä löytyykin tilaa. Tuohon 34 jardin kohdalle siitä Rissanen tulee. Ja varmasti tuossa jossain vaiheessa sydän pomppasi kurkkuun tuolla porvoolaisen sivurailla. Siellä nimittäin oli jossain vaiheessa aikamoinen reikä tuossa potkujoukkueen muodostelmassa. Siinä alettiin olla vähän niin kuin jo viimeisten miesten varassa tuossa. Se oli hyvin blokattu tuo keskireikä. Näköjään se on suunnitelma ollut se, että se tuodaan niin kuin hiukan keskustaa kohti tuota palloa tuota sivulta ja sitten ylös niin kuin tommoseen blokattuun reikään. Ja se oli lähellä onnistua, mutta Porvoon erikoisjoukkue pelasi hyvin tämänkin tilanteen ja kenttä on pitkä, ei niin pitkä kuin mitä se on ollut, mutta aika on tosi vähän. Ja nyt takamiehet peruuttelevat sitten tuonne lähes 20 jaardiin. Heittoa tässä odotetaan. Bateman peräntyy heittoon. Ei löydä vapaita miehiä, heittää sitten lyhyen heiton siihen Tikkaselle, mutta jaardia sillä ei oteta ja Tikkanen jää vielä kentällekin, mikä tietää sitä, että kello käy. Joo, toihan nyt taas sitten oli niin kuin huono valinta tuohon tilanteeseen, mutta jotainhan tuossa tilanteessa on tehtävä, mutta oli pahin mahoinen. Kello jää käyntiin ja tuolla heitolla ei edetty kyllä yhtään mihinkään. Se on tasan 10 jardia edelleen mentävää ja armon aja käy aika vähin nyt tässä. Reilu minuutti jäljellä ja ilman aloituskokousta nyt Bateman joukkojaan aloituslinjaan käskyttää. Ja todella syvällä pelaavat porvoolaiset takamiehet. Nyt jälleen lyhyt heitto siihen, jota Rissanen ei saa edes kiinni, mutta vaikka olisi saanutkin nollaheitolla, ei kyllä tätä peliä voiteta. Ei, ja sitten se on. Nyt on kyllä avaimet käsissä Porvoolla, eli kun just nimenomaan takamiehet voi peruuttaa tähän tämmöinen preventitilanne, ettei sitä vaan isojen pelien syntymistä. Ja Porvoo viisasti peruuttaa noita takamiehiä, neljä takamiehistä tuonne syvälle ja ajattelee, että jos tuohon etupuolelle jotain tulee koppiksi, niin eipä siinä mitään tule vaan. Ja sitten takataan varmasti ja pidetään kello sitten käymässä ja heidän kannaltaan. Ja nyt ollaan sitten jo hyvillä ajatun otteuraatkaisua. Neljällä laitahyökkäjällä Seinäjoki pelaa. Porvoolla ainoastaan kaksi linjamiestä, Lautala ja Luoma. Juoksuhämäys, jota nyt ei varmasti kukaan tällä stadionilla tässä vaiheessa peliä osta. Ja nyt tulee jälleen Batemanille kiire. Bateman joutuu juoksemaan, juoksee yli sivurajan. Tuo sen 5-6 jardin etenemisen jälkeen. 54 sekuntia näyttää pelikello. 4 ja 1 jäljellä ja kaikkiaan tuo potkumaalihan tässä oli, tai itse ne potkumaalien on epäonnistumiset aikaisemmin ja sitten tuo onnistuminen äsken, niin nehän on nyt ottelujen kulminaatio hommaa. Tilanne on ihan toinen, jos ero olisi 7 pistettä, silloin voitaisiin puhua vielä ihan realistisesti, että tässä on omat pahoisuutensa vielä Seinäjoella. Nyt se alkaa olla aikamoisen vuoren päällä tuo mestaruuslehen tavoiteltava, mutta loppuun asti tässä mennään 4-1, eli tässä saattaa ratkita nyt tähän seuraavaan peliin. 54 sekuntia peliä jäljellä, Porvo johtaa 17-7, Bateman käynnistää pelin. Se on heitto, nopea heitto siihen ja siihen ratkeaa tuohon epäonnistuneeseen heittoon kyllä aivan saletisti Suomen mestaruus, joka on Porvoon Butchersille seuran historian ensimmäinen. Se tulee toisella yrittämällä. 97 Porvo hävisi finaalin Helsingin Roostersille, mutta nyt sitten Suomen mestaruus siellä jo kaadetaan ne juomat valmentajien niskaan ja meininki on sitä luokkaa, että peli olisi jo ohi, mutta niin vaan tässä nyt sitten ihan muoden vuoksi joudutaan vielä käydä tuosta ilman polvea maahan laittamassa, jotta peliaika saadaan kulutettua loppuun. 50 sekuntia on peliä jäljellä, mutta kyllä tämä on tässä, se on varma. Se on selvää ja että nyt on tuossa sitten ilo ja kunnia Petrosa johdattaa joukossa tuonne kentälle ja ottaa polvi tuossa tilanteessa. Eli ei enää panna niin kuin mitään varsinaista peliä käyntiin, vaan että ottelu on ohi. Me käytetään kello tässä loppuun ja se joutuu ehkä tekemään vielä toisen kerran tuossa, mutta tämä homma on selvä. Ja hieno ottelu, hieno ratkaisu, ansaittu ratkaisu niillä isoilla peleillä, mitä odotettiin koko toinen puoliaika. Ja siihen onnistuminen hyökkäys, että meillä onnistuminen potka sieltä naulaa arkkuun. Ei voi muuta kuin onnitella sanoa, että joukkue, joka teki ne isot pelit, voitit tämän kahdesta kovasta joukkueesta ja iso käsi ja lämpimät onnittelut Porvoon Butchersille. Tämä on heitä erittäin hieno suoritus voittaa Suomen mestaruus ja kovan pelin jälkeen. Ketä nostaisit Tuomas Heikkinen tässä nyt avainpelaajista? Nathan Connor selvästi, koko Porvoon puolustus. Hyvin valmennettu, hyvin pelannut puolustus. Kun nyt sitten ne mestaruusjuhlat alkavat Petrus Penkille ja mestaruus on 5. Ja sinne porvoolaiskatsomon osan eteen Penkki lähtee tästä Suomen mestaruutta tuulettamaan ja meno on melkoista. Joo, ja sitten tietenkin Petrus Penkki, eli kyllähän se on tämän Porvoon mestaruuden mahdollista ja on ollut se, että he Petrusin saivat tuonne pelaamaan. Petrus on johtanut oman näköistään hyökkäystä, johtanut taidokkaasti koko kauden, vältti isot virheet, tai no ei välttänyt täysin isoja virheitä tänään, mutta pelasi
riittävän kovaa tasolla, niin vieläkseen joukkueensa voittoon. Ja kyllähän tämmöinen, joka päättyy näin pieniin numeroihin, niin puolustus nousee ratkaisevaan rooliin. Ja Porvoon puolustus on ollut viimeiset muutaman viikon niin erittäin kovaa. Entä Krokodilsin osalta? No ei siinä oikeastaan voi sanoa muuta kuin, että heilläkin oli paikkansa. Siellähän oli ne pari peliä, jossa isoja pelejä roikkuu ilmasta. Siellä meni pallo ja laita hyökkäjien käsien välistä. Siellä jäi, ehkä tuli jotain yksittäisiä tyhmiä ratkaisuja pelirakentajalta. Hyökkäyspeli oli ehkä vähän vähemmän räiskyvää kuin Porvoolla, ne isot pelit jäi toteutumatta. Kuitenkin kohtuullisen hyvin pelattu. Seinäjoen puolustus pelasi erinomaisesti siihen näin, minkälainen hyökkäys oli vastassa. Otti pallon takaisin monta kertaa, hyökkäys ei pystynyt sitä hyödyntämään. Minun mielestä onnistui on Seinäjoen puolustus kokonaisuudessaan. Ja Seinäjoen hyökkäyksen puolelta ehkä on vaikea nostaa yksittäistä pelaajaa sillain niin kuin yli muiden millään tavalla. Mutta että ottelua meni aika lailla käsikirjoituksen mukaan. Eli siinä mielessä tämä, niin kuin nämä usein menee. Kyllä tässä vaiheessa vuotta se dataa on jo sen verran, että pystytään aika objektiivisesti etukäteen arvioon, miten tämä tulee menemään. Se, joka tekee isot pelit voittaa, joka tekee niitä enemmän kuin toinen voittaa. Niin. Ja tuo Krokodil sinne juoksuhyökkäys, se oikeastaan missään vaiheessa lähtenyt ihan siihen mallin käyntiin, kuin mitä varmasti Seinäjoelle toivottiin. Ei lähtenyt käyntiin samalla, se oli varmaan ottelun kulminaatiopiste. Seurataan tässä näitä Porvoon Butchersin mestaruusjuhlia. Tuomaksen kanssa lähdetään etenemään tuonne alakertaan metsästämään vähän haastateltavia. Vesa Jalava, 17-7 lukemin mestaruus Porvooseen. Mihin ottelu ratkesi? No kyllä se ratkesi, että meidän hyökkäys ei saanut aikaan sitä peliä, mitä me olisi haluttu pelata koko aikana. Että niin, Porvoon puolustus pelasi erittäin hieno ottelu ja kaikki kunnia, he voitti meidät linjalla. Meidän juoksupeli ei ollut tässä ottelussa sitä, mitä olisi ehkä pitänyt. Hei, tuossa me tiputettiin, tai sitten ne oli niin pienestä kiinni ekalla jaksolla. Ja
jos nyt puolustus pelaa tommosen ottelun, että ne antaa meille pallon tosta, niin ne pitää rankasta, mutta eihän tänään mitään. Tää on niin kuin sanot tietokäteen, tää on pienistä eroista kiinni ja Porvo oli ehkä joukkue enemmän kuin me. Mä uskasin, että lopussa ne oli kuitenkin ja onhan niin kuin heillä toi loistava peli rakentaa Petrus Penkki. Kyllähän on niin kuin yksittäinen se selkeästi kuitenkin, kuka tän ottelu ehkä ratkaisi. Ja omasta joukkueestasi Porvo on varmasti pelkäämä John Perigo. Saatiin pidetty aika lailla pimennossa. No ei se nyt ole meidän, kyllähän meillä nyt kavereet on muita, jotka se homma piti hoitaa hyökkäykset. Perigo on niinku, ei se ole hyökkäyksessä meidän mikään ase missään vaiheessa ollut. Et kyllä Satola, Rissanen, Ivalo, Löllö, kaikki on semmosia. Mutta niin kuin mä sanoin, niin me hävittiin tuossa linjalla se ottelu tänään. Et se on ehkä se kovin juttu siinä, että heidän hyökkäyslinja linebackerit voitti meidän linja fullback-osaston. Et se on ehkä se suurin juttu tossa. Tekikö Porvoo jotain yllättävää termiästä? Ei mitään yllättävää heidän puolustuksellisesti, paitsi ne pelas kovaa ja se on... Tämähän on, niin kuin sanoin, erot on pieniä, mutta kyllähän tässä nyt sanotaan, että veetuttaa niin, ettei veri kierrä, mutta kyllä se on nieltävä, että ne on tänään parempia ja heidän koko vuosi on ollut tällainen, että he on tähän tähdännyt ja ei mitään kuin kunnia pojalle, onneksi olkoon esiin mitään. Kiitoksia Vesa Jalava ja me siirrymme kohta sitten ne voittajahaastattelujen pariin, kun ne mestaruusjuhlat ovat kovassa käynnissä. Sami Välinäki, Janne Kisto, Jari Kiinokki, Hansi Vojala, Sami Voilanen, Thomas Nymeri, Harri-Pekka Aho ja puolustuksesta Seinäjoen naudallisesta puolustuksesta. Tukimiehet Aino Williams, Jepe Evaraen, Janne Kiltua, Aine Vasaroja, Juha Suvanko, Olli Makkonen, Thomas Cheteni, Jussi-Pekka Poukku. Takamiehet Esa Katila, Miikka Riionheimo, Tuomas Reijonen, Mikko Virolainen, Jani Lindroon, Pasi Viitanen, Linjamiehet, Jasper Rigou, Lauri Mattsson, Lea Anden, Tomi Hanka, Kjärjen Sanko Kaleen, Mika Juutinen, Jussi Jalanainen ja podcastia Tomi Natri. Valmennuksesta Raine Vasanen ja päävalmentaja, hyökkäyksen valmentaja Vesa Jalava, Spesukin coach Jari Jalava ja huollossa. Huollossa mukana Ari Halulehto, Risto Ranta, Jan Vilkko, mestaruuslippis on päässä. Mitkä ovat tunnelmat? No, ei tämä tässä voisi enää paljon paremmaksi muuttua. Mitkä olivat ottelun ratkaisu? No sanotaan, että molemmat epäonnistu vuoron perään ja sitten saatiin erinäisiä tuomarin ratkaisuja siihen päälle. Ja tämä mitään hyökkäyksen juhla oli kyllä kumpaakaan suuntaan. Että Seinäjoella oli ehkä vähän ehjempi hyökkäys, mutta molempia puolustuksista dominoi kyllä aika selkeästi kenttää. Niin kuin tuloskin näyttää. Jos palataan vielä valmentajan tekemiin päätöksiin. Sami Mikkonen, kaksi epäonnistunutta potkumaalia. Oliko vaikea päätös yrittää sitä kolmatta ja onnistunutta kertaa? No ei oikeastaan, koska siinä oli niin vähän aikaa, että mitä hävittävää meillä oli, että me olisi pitänyt kumminkin antaa vähintään maali niille eteen koko kentän pituudelta. Että ei se mun mielestä, se ei ollut niin ratkaisu. Suurempi riski mun mielestä ehkä otettiin toisen potkumaalilla, että uskallettiin yrittää sitä. Ketä nostaisit ratkaisijaksi omasta joukkueestasi? No, tuolla on aika monta jätkää, joka pelasi tosi rikki tänään. Mahkosen Simo, joka piti oman miehensä lähes täydellisesti. Sebastian Karpi, joka on varmasti pelipaikalla Suomen paras. Ja hyökkäyksen linja ja nää, niin pallokantaja kuin penkki kumminkin piti päänsä kylmänä, vaikka ei niinkään tullut onnistumisia ehkä ihan koko ajan. Ja kyllä toi puolustus kyllä pelasti aika pirun monta kertaa tänään. Osaisitko näitä mestaruusjuhlia ajatella jo silloin, kun talvella tai keväällä työkaverisi Petrus Penkin värväsit omaan joukkueeseesi? No kyllä se oli tavoite, mutta en mä tiedä kuinka realistinen se oli. Näin realistinen näköjään. Ja mitkä olivat miestäsi ennakkoasetelmat tähän otteluun? Seinäjoki oli kuitenkin jonkunnäköinen ennakkosuosikki ja nyt Seinäjoen hyökkäys pidettiin 7 pisteessä, vaikka kuitenkin Seinäjoen puolustus oli se, josta ennen ottelua puhuttiin ja hehkutettiin. Joo, siis itse asiassa heidän hyökkäys oli meille aika paha tänään, että se oli sikäli kumma, että me oltiin tätä Taidendi Perikoa vastaan treenattu koko viikko. Häntä piti periaatteessa pitää 3-4 jätkää niin kuin riippuen tilanteesta ja aika heikolla menestyksellä. En ole tilastoja tietenkään nähnyt, mutta kyllähän hän oli se heidän heittopelin sydän. Että muutenhan niillä ei oikeastaan ollut muuta kuin pitkiä roiskasuita, mitkä ei juurikaan onnistunut. Hetken kuluttua sitten Vaahteramalia pistetään jakoon. Ensimmäistä kertaa Porvooseen. Varmasti juhlat ovat melkoiset tänä iltana. Tämä on ensimmäinen kerta, kun joku voittaa Porvoos 20 vuoteen joukkueen tasolla SM-kullan, ainakin niin kuin miesten tasolla. Niin kyllä ne bilet tulee olemaan myös semmoiset.
Ja täällä myöskin aikamoinen ryhmä porvoolaisia faneja on saapunut joukkuetta kannustamaan. Ja Porvoossa on ollut jo pitkään kovat jenkkifutisperinteet. Ja tämä varmasti kyllä nyt maistuu sitten hyvältä tarjota omille faneille tällaista mestaruusjuhlaa. Joo, tuntuu totta kai, että kyllä meillä on ihan mahtavat fanit. Ja tämä on niin kuin ihan selkeästi olla hirveästi edellä muita tässä kulttuuripuolessa. Niin kuin kuuluu. Meteli on siis melkoista. Onneksi olkoon Jan Vilkko lähes siitä mitalin hakuun ja me napataan hetken kuluttua tuosta vielä joku putser sinne mestarijoukkueen pelaajista haastatteluun. Hetken aikaa haistelemme näitä mestaruustunnelmia. Tässä vieressä mestarijoukkueen pelirakentaja, viides Suomen mestaruus Petrus Penkki. Miten vertaisit tätä kertaa näihin neljään aiempaa mestaruuteen Roostersissa? No siis jokainen mestaruus on hieno, mutta siinä mielessä on erilainen, että Porvoossa eka kertaa 20 vuoteen, niin Porvoossa joku joukkue voittaa miesten tasolla niin Suomen mestaruuden. Että on se uskomaton fiilis. Tämmönen peli, joka niin kuin juonekäänteet suuntaus toiseen ja sitten me saadaan 4-4 viimeiset 5 minuuttia, me hoidetaan tää kotiin, niin on tää aivan mahtavaa. Mitkä olivat ne käännekohdat, millä mestaruus Porvooseen hoitui? Voin sanoa, että tämä on jenkivuodessa sellainen peli, että siis hyvin usein niin sä et välttämättä voita sitä peliä, mutta että se vastustaja tekee niin paljon virheitä, että se kääntyy sulle. Me tehtiin pari peliä tuossa 4-4, pitkä heitto, saatiin se kääntyy ja sitten rokotettiin vastustaa virheestä. Ja se, että me ei murruttu omiin virheisiin, joita mullakin oli. Me ollaan heittojoukkue, meillä on helvetin kova puolustus, anteeksi kielikäyttö. Meidän on pakko pysyä siinä, mitä me osataan, vaikka tulee pari interiä, koska puolustus on ehkä saanut liian vähän huomioon tänä vuonna. Ja niin kuin aina klisee, puolustus voittaa mestaruuksia. 17 pistettä Crocodilesin kiven kovaa puolustusta vastaan, varmasti maistuu hyvältä. No se riitti tänään 17. Et 8kin olisi riittänyt. Kiitoksia Petrus Penkki ja päästään sinut mestaruusjuhliin. Näin, päätetään tältä kentän tasolta. Porvoolaisten mestaruusjuhlat sen kun jatkuvat hetken kuluttua. Vaahtaremaljan nostolla vuonna 80 Kanadan suurlähetystä tuon komean pyttyyn suomalaiselle jenkkifutikselle laajoitti ja hetken kuluttua se lähtee ensimmäistä kertaa Porvooseen.
Suomi hakee revanssia EM-kisojen semifinaalitappiosta.